No niin, hyvää iltaa, hyvää väki ja olette tervetulleita tänne Jokilän seurakunnan Ihka ensimmäiseen kirkkoherran vaalipaneeliin. On oikein mukava nähdä, että olette noudattaneet runsaasti kutsua. Meillä illan ohjelmassa tunnetusti on teille kysymyksiä, mutta mä haluan ensin esitellä meidän valintatyöryhmän, mikä on ollut tekemässä tätä prosessia. Ja jos nostamme tuolta ensin tänne vierestäni teille hieman tuntemattoman herran, Tuomas Hylysen, Lopen seurakunnan kirkkoherran. Hän on tuomiokammittelun asettama kirkon vaalivalmistaja. Erilaisia nimittäin näin. Tuomas pääsee tänne tässä myös. Sitten meidän valintatyöryhmässä on Humppilan kirkkopiiristä Liikka Seppälä, Liikka edessä, ja Ypäjän kirkkopiiristä Keijo Leppänen. Ja sitten nuorten edustajana Sanni Mäkelä ja allekirjoittanut Marianne Mäki on Jokioisten kirkkopiiristä myös mukana. Ja Tiikka meni se muuttua, sori, Tipää pois. Vaikka muuta ei lamppukin oikein. No niin, meidän illan ohjelmasta on suunniteltu tai pyritty siirtämään noin 2-tuntinen tilaisuus. Ja vaalin ehdokkaat on valmistellut tänne kylvöjen siunaushartaudet, jotka ei vedetä ihan putkeen, vaan aina siellä kysymysten välissä tulee hartaushetki. Tuolla etuovella teille jaettiin lappuja ja kyniä, että voitte kirjoittaa kysymyksiä niihin. Niitä voitte toimittaa tuonne Tiitalle. Tiita suorittaa pian sitä esivalmistelua siellä. Jos sattuu saman tapaisia kysymyksiä, niin otetaan niitä yhteen. Ja Tuomas kertoo hieman näistä kysymyksistä. Voisi ottaa koko. Joo. No niin, yli lähtee liikkeelle, kun ottaa mikrofonista johdon irti. Eli kysymyksiä on valmisteltu ennen kaikkea tässä valintatyöryhmässä, joka siis valmistelee vaalia kirkkovaltuutetuille. Ja sitten tarkoitus on ollut kysyä sellaisia kysymyksiä, mitkä nimenomaan mahdollisimman hyvin liittyisi viranhoitoon. Eli on pyritty siihen, että emme kysy haastateltuilta heidän yksityiselämästä, koska se ei yksinkertaisesti kuulu työnantajalle. Me emme kysy heidän varsinaisesta uskonnollisesta vakautuksesta, he ovat kaikki konfirmoituja kirkon jäseniä, mutta yritetään kysyä sellaisia asioita, mitkä liittyy kirkkoherran viranhoitoon. Ja on pyritty myöskin sellaiseen, että kysymykset ei päästäisi ihan helpolla. Eli että ei ole yhtä tiettyä oikeaa vastausta, joka ensimmäinen sanoo ja sitten muun sanoo sama, vaan että ehdokkaat voisi sanottaa asioita jokainen vähän eri tavalla omasta näkökulmastaan. Ja tietysti näette sen, että kun aina yksi vastaa ensin ja sitten toiset vastaa, niin sitten neljäs henkilö niin voi sitten jo halutessaan vastausvuoro kiertää, mutta neljäs voi sitten halutessaan jo vähän viitata niin edellisiin ja sanoa, että sama, mutta sitten vähän eri tavalla. Katsotaan, miten ehdokkaat vastaavat joko ihan omasta näkökulmasta tai sitten ihmiset ja vastauksen edellisiin. Hyvä, kiitoksia. Jotenka meillähän on herrat ei ole tässä mitenkään naapurusjärjestössä, heidän paikkansa on arvottu. Ja sopiiko, että mä sivuttelen? Mä oon nyt tottunut sivuttelemaan. Niin meillä on tässä paikalla Aapo Mertsisaarella, eli Mertsilä nyt ensimmäiseksi pääsee pitämään meille ensimmäisen hartauden. Että kyllä sinun on hartaus sinun osallasi. Ja voit tulla tähän. Luen ensimmäisestä Mooseksen kirjasta. Jumala sanoi, kasvakoon maa perhettä, siementä tekeviä kasveja ja hedelmäpuita, jotka maan päällä kantavat hedelmissään kukin lajinsa mukaista siementä. Ja niin tapahtui. Maa versoi vihreyttä, siementä tekeviä kasveja ja hedelmäpuita, jotka kantoivat hedelmissään kukin oman lajinsa mukaista siementä. Jumala näki, että niin oli hyvä. Hyvät ystävät,
ryhtyvät ja kylvötyötä seuraavat. Olemme tänään yhden elämän perusasian äärellä. On kevät, maa on herännyt pitkän talven levosta ja jälleen alkaa uusi kasvun aika. Vaikka elämme teknologian ja kiireen keskellä, kevät muistuttaa meitä jostakin pysyvästä. Olemme riippuvaisia maasta, aurinkosta ja vedestä, Jumalan luomasta hyvästä järjestyksestä. Kun katselemme tänä kevään peltoja, näemme niissä valtavan mahdollisuuden. Jokaisessa siemenessä on kätkettynä elämän ihme, ja tänään emme siunaa vain siemeniä ja maata, vaan siunaamme viljelijän työn, hänen toivonsa ja luottamuksensa. Ja samalla muistamme, että tämä työ ei ala meistä. Me jatkamme sitä, mitä edeltävät sukupolvet ennen meitä ovat tehneet. Saman maan, saman taivaan ja saman auringon alla. Ja perimme maat esi-isiltämme ja aikanaan se siirtyy seuraaville sukupolville. Viljelijän työ on uskon työtä. Kun siemen lasketaan maahan, siinä on hiljainen luottamus, että maa kantaa, sade tulee alkuaan ja aurinko antaa lämpöä. Kylvö on vasta alku, se vaatii kärsivällisyyttä odottaa ja rohkeutta elää myös epävarmuuden tunteen kanssa. Siksi kylvön siunaus on niin puhuttelun ajattu tänäkin päivänä. Se muistuttaa, että emme ole tässä elämässä yksin. Me viljelemme ja me varjelemme, mutta kasvu on lopulta hyvän ja rakastavan Jumalan käsissä. Ja tänään ehkä ymmärrämme erityisellä tavalla oma maa ja suomalainen ruoka eivät ole itsestäänselvyys. Ne ovat turva myös silloin, kun maailma ympärillämme horjuu ja on epävarma. Siksi tämä työ on arvokasta. Se kantaa elämää paljon pidemmälle kuin vain yksi kasvukausi. Kiitos. Kiitoksia teille. Sitten meillä on ensimmäinen kysymys. Ja näin puhuu täällä. Joo, laittaa. Esittele itsesi lyhyesti ja täällä 2 minuutin aikaa vastata. Ja nyt on Matin vuoro aloittaa. Kiitos puheenjohtaja. Ehkä kaikkein vaikein tehtävä on esitellä itsensä. Olisi kiva, että joku muu voisi tehdä sen puolesta. Mutta ehkä tässä, kun tässä tilanteessa ollaan, niin ollaan kirkon työhön pyrkimässä ja kirkkoherran virasta kysymys, niin on tietenkin ehkä tässä mun omassa tapauksessani tätä kirkollista puolta. Mun on työura lähtenyt liikkeelle Laihian seurakunnasta Etelä-Pohjanmaalta. Siellä on nuorisotyön ohjaajana 2 otteeseen itse asiassa armeijan välissä. Ja sitten lähdin teologisen kirkkokuntaan ja valmistuin työttömäksi. Olin ensimmäinen 90-luvun alussa niitä valmistuneita, jotka valmistuivat työttömäksi. Ja siinä jatkoin opintoja sitten ja itse asiassa luin valtiotieteen tohtoriksi samaan kertaan työpaikkaa kirkosta odotellessa, joka sitten tuli. Arkkipiispa Jon Wikström liikki sitten tänne Turun Mikaelin seurakuntaan, jossa olin 1,5 vuoden ajan, niin sitten sen jälkeen sain viran Kankaanpään seurakunnasta, Pohjois-Satakunnasta. Sieltä päin olen kotoisin, olen lapsuuteni asunut siellä. Siitä sitten tie vei Tampereen Hiippakunnan tuomiokapituliin, eli Juhan Piikkala oli silloin piispa, niin Juhan tiimiin. Ja silloin tuli muun muassa tämä Päijäkin tutuksi. Täällä tuli käyttöä ja olen tuollakin Jumalanpuolessa aivan pitänyt. Siitä on tosi hetki aikaa. Sen jälkeen tuli valituksi Tampereen seurakuntajohtajan diakonijohtajaksi, jossa itse asiassa oli 10 vuotta. Pienen pätkän olin pois Nokian kaupungilla kasvatus- ja opetuskeskuksen johtajana, joka oli aika iso pesti. Siellä oli mulla 8 vuodesta työntekijää, iso kaupungin tehtävä. Ja sen jälkeen sitten vähän tähän niin kuin kirkon lähipiiriin, tässä aikamiettiä, että se 15 sekuntia. Tuli valituksi
Diakonin ammattikorkeakouluun, jossa toimin kirkollisen koulutuksen johtajana ja sitten diakonisella diakonin johtajana. Nyt tässä nykyisessä tehtävässä Tampereen Mission järjestöjohtajana, joka siis on diakonialan järjestö Tampereella iso ja ikivana, niin on toiminut kohta 8 vuotta. Eli tavallaan tässä kirkon piirissä tämä työura ja esimiestehtävissä on ollut yli 20 vuotta vaativissa isoissa tehtävissä, mutta myös pienissä tiimijohtamistehtävissä. Tämä tällainen niin kuin työuran kautta, joka varmaan voi olla ihan tärkeä, kun näyttää tätä tehtävää. Kiitoksia. Sitten meillä on Ilkka vuorossa. Meillä on täällä Kello Kalliset, joka näyttää aikaa teille ja minulle myös. Ole hyvä. Kiitos. Varmaan täällä minut jo tuntee. Sen verran totean työn ulkopuolelta, että Tampereella on nyt tullut asuttua vuodesta 2005 alkaen Espoosta kotoisin. Siellä käyn kaikki koulut ja niin poispäin. Jos otetaan ihan tämä kirkollinen ura, niin se virallisesti alkoi samalla vuonna 2005, kun tulin siis Forssaan, silloin Iskalla vihki, siis papiksi. Siitä ennen oli muuta elämää ja kaikkea muuta, muun muassa Helsingin kauppatorilla ja kaikkea. Ja olen joskus laskenut, että 20 erilaista hommaa siinä ehti tehdä. Näin niin kuin opiskelujen ohessa ja aikana ja kaikkea. Mutta eli Forssassa 8 vuotta seurakuntapastorina, aikuistyö oli siellä päävastuualueena. Ja sitten tässä nyt sitten reilu 12 vuotta on Bunkilassa ollut pienen seurakunnan johtajana, joskus nautinut sitä, että kirkkoherraksi voi kutsua, kun ei ole kirkkopaikalla aina pappi. Mutta joka tapauksessa pieni on kaunista ja väittäisin totta kai isossa seurakunnassa on isot haasteet, mutta on niitä yhtenäisyyksiä. Koosta riippumatta, että ihmiset on samanlaisia, vähän kuin tiimitkin, että se on aina siitä koko ei ratkaise kaikkea. Mutta varmasti tulee muutakin, niin minä pidättelen pidempään, että oikein nollata ja annetaan Teemulle vuoroksi. Kiitoksia. Teemu, ole hyvä. Kiitos. Eli ilo nähdä täällä paljon tuttuja, myöskin ystäviä on tullut joukkoon. Ja mä oon ollut Jokioisilla kirkkoherran virkaa toimittavana vuodesta 2023 lokakuusta. Tänä vuonna vietän 20-vuotisjuhlaa pappina. 2006 mut liittiin papiksi Sääksmäen seurakuntaan, jossa olen tehnyt suurimman osan pappisurastani. Ensin kasvatuksen pappina ja tiimivastaavana, sen jälkeen diakonian pappina. Kävin hetken aikaa Tampereella diakonian yhteiskuntavastuun yksikön sijaistusta tekemässä 2 vuotta ja nyt on sitten Sääksmäen palvelun jälkeen tämä Jokioisten seurakunta ja Jokiläänin seurakunta ollut työareenani. Mulla on ennen pappisuraa 12 vuoden kaupallinen ura. Iittala, Arabia ja Hackmannia vaihdoin vähän vaikeampaan myyntityöhön, koska tämä Jeesus käy kovin heikosti kaupassa. En ollut eikä kadonnut siinä mielessä, että lasten äidin kanssa sovittiin aikanaan, että kuljemme omille teillemme kuitenkin vanhemmuudesta huolta pitäen ja iloitsen siitä, että poikani kanssa saatiin jännittää tähänkin hetkeen valmistautumista tuossa vappuviikon vaihteessa, kun kävin kotona. Siinä ehkä niin kuin kiteytettynä, sen nostan vielä esiin. Kannuntein aiheista kirkkoherrat, johtajat muutoksessa. Professori kyseli, että mitä tutkit? Tutkin kirkkoherroja, johtajia muutoksessa, koska muutoksessa johtaminen on ollut itselleni aina läskityöelämässä. Kiitoksia teille. Ja sitten on Mertsi. Kiitoksia. Tosiaan tässä kuussa tulee 28 vuotta siitä, nyt taas vähän pätkästä, 28 vuotta siitä, kun Eero Huovinen vihki minut papiksi Johanneksen kirkossa Helsingissä. Tuomiokirkko oli silloin remontissa ja siitä lähtien näissä töissä ollaan oltu ja 2 seurakunnassa Pohjanmaalla on ollut kirkkoherrana sekä Elijärvellä että siellä Lahjalla, mistä Matti Helinki tässä puhui. Yhteensä noin 9 vuoden ajan ja muuten sitten tuolla Karkkilassa Suomen makeimmassa paikkakunnassa sitten tehnyt näitä töitä ja
Mä oon myös aika kova opiskellut. Mä oon opiskellut psykologian perus- ja aineopinnot ja sitten myöskin lyhytterapeuteiksi Integron-instituutissa ja tosiaan kognitiivisesta psykoterapiasta. Ja sitten mä oon myös mindfulness-tunnetaitovalmentaja ja sitten on myös tässä viime aikoina nyt opiskellut positiivista johtamista ja positiivista organisaatiokulttuuria, joka lähtee vahvuuksista liikkeelle, että ei lähdetäkään sieltä ongelmista pelkästään, vaan siitä, että katsotaan, että meidän vahvuudet on vaikkapa täällä kokonaisuudessaan täällä Jokiläinen seurakunnassa, että myöskin sitten näissä kirkkopiireissä. Ja positiivisella mielellä, kun kysyttiin tähän, että millä mielellä tänne lähden, niin positiivisella mielellä ja hyvällä asenteella. Ja täällä on hieno porukka kasassa ehdokkaita ja suuri arvostus näille muille ehdokkaille varmasti, että hyvin monipuolista on työnkuva kaikille meillä varmasti ollut. Kiitoksia Mertsi. Sitten kyselemme, että kerro yksi vahvuutesi Jokiläinen kirkkoherran virkaan. Kerro, miksi tämä vahvuus on kirkkoherralle ja Jokiläinen seurakunnalle tärkeä ja hyödyllinen. Ja Ilkka aloittaa tuosta. Onko se sama 2 minuuttia? Joo, kyllä. No sanoisin niin päin, että 20 vuosi rupeaa tuntemaan jo valtaisemmalaista mentaliteettia. Siinä sanoin, että minulla on oikeasti jopa kotikenttä verrattuna muihin. Otan toisenkin vaikka, ei pitänyt saada ottaa, no tietty maanläheisyys, että väitän näin, että Jokiläinen on kuitenkin sen verran pieni, että ei täällä tarvitse niin kauhean korkealla liikotella ja tehdä liian vaikeita strategioita ja visioita niin kuin näin, että kyllä siihen väittäisin, että ihan paikallisella maalaisjärjellä ja neuvostovaltuuston yhteistyöllä hyvin päästään, että meillä ei minusta ole niin dramaattisen vaikeita asioita, että vaikka painotetaankin, että täytyy olla tätä taitoa, niin jopa minä uskallan sanoa, että vaikka ei olekaan näin isoja tutkintoja kuin kollegoilla toisilla, niin uskon selviämme sitä huolimatta. No nyt minä rönsyyn, mutta ei tulkaan ja loppu. Vahvuus Jokiläinen seurakunnan kirkkoherran virassa on ehdottomasti kolmisäikeinen. Vankka perusseurakuntatyön kokemus ja osaaminen, vahva ja syvä tuntemus Jokiläinen liitoksesta, sen perusteista, tavoitteista ja tämänhetkisestä tilasta ja rohkeus johtaa maltilla muutosta eteenpäin. No mun vahvuudet varmasti liittyy tuohon aktiiviseen kuuntelemiseen, eli johtajalla pitää olla isot korvat ja pitää myöskin osata keskustella niistä vaikeista ja kipeistä asioista, mitä varmasti joka seurakunnassa on. Ja sillä tavalla näiden kautta rakentaa luottamusta siihen, että yhdessä me saamme tästä hyvää aikaiseksi ja löydetään semmoinen paljon yhteistä, mutta myöskin sitten ne erityispiirteet, mitä kussakin kirkkopiirissä on myöskin sitten tulevat rikastuttamaan tätä seurakuntaa. Eli sanoisin, että kaikista tärkein tehtävä uudella kirkkoherralla on luottamuksen rakentaminen ja eikä ole kiirettä, vaan tosiaan kuunnellen työntekijöitä ja kuunnellen luottamushenkilöitä ja kuunnellen sitä sydämen ääntä, tunteita. Joo, mä lähtisin tähän vastaamaan sitä kautta, että oli Helsingin diakonissa, oli diakonijohtaja, niin pätevöidyin yhteisövalmentajaksi. Ja siihen asti mä työurallani ajattelin olevani jonkunlainen supersuorittaja, että näin niin yksilönä saisin jotakin aikaiseksi. Mutta kun perehdyin tähän yhteisövalmentamisen dynamiikkaan, niin ymmärsin ja olen entistä vakuuttunut siitä, että kaikki se, mitä tehdään, tulee tehdä yhdessä. Kaikki. Se tapahtuu yhdessä työtovereiden kanssa tai yhdessä seurakuntalaisten tai yhdessä luottamushenkilöiden kanssa. Tässä tilanteessa, missä Jokiläinen seurakunta on nyt 3 pitkää historiaa takana olevaa seurakuntaa, ja kuitenkin tästä ollaan nyt rakentamassa yhtä. Millä tavalla me voidaan yhdessä työntekijöiden, luottamushenkilöiden, seurakuntalaisten kanssa luoda sellaista työkulttuuria, toimintatapaa, joka on itse asiassa yksi, vaikka se näyttäytyy nyt 3 eri kirkkopiirissä.
Se vaatii paljon työskentelyä. Se vaatii paljon työskentelyä työntekijöiden kanssa ja luottamushenkilöiden ja seurakuntalaisten kanssa. Mutta mulla on tähän hyvät koulutukset, mutta myös aika paljon järjestökentällä puhuttaa osaamista. Ja meillä on hyviä esimerkkejä myös siitä, että millä tavalla me saadaan innostettua ihmisiä mukaan. Ja tämä on se oikeastaan ihan keskeinen asia, mitä haluaisin tuoda. Kiitoksia. Ja sitten me kuulemme seuraavan harkkauden, ja se on Matin vuoro. Otan Mertsin mikin tästä. Matin, laitetaan se tällä puolella. Hyvät ystävät, Raamatussa luvataan, hän, joka antaa kylväjälle siemenen ja suo ravinnoksi leivän, antaa teillekin siemenen ja moninkertaistaa sen. Ja hän sallii teidän hyvyytänne sadon kaittua. Mä oon toisesta kirjasta korintolaisille luku 9 ja 10. Siemenen, jonka viljelijä kylvää, sekä sateen ja auringonvalon ja lämmön, jota tarvitsemme viljan kasvamiseksi, me saamme Jumalalta. Siemen ei muutu viljaksi ilman viljelijän työtä. Vilja ei muutu leiväksi ilman mylläriä, joka viljan jauhaa, ja leipuria, joka leivän leipoo. Maanviljelijä, mylläri, leivän leipoja ovat kaikki Jumalan työssä, Jumalan työtovereita. Tämä on itse asiassa hyvin luterilainen ajatus. Ja kristityn ei tarvitse vetäytyä luostariin palvellakseen Jumalaa, vaan hän voi toteuttaa hengellistä kutsumustaan jokapäiväisessä arkisessa työssä. Kun ihminen tekee työnsä hyvin ja palvelee sillä lähimmäisiä, hän samalla palvelee Jumalaa. Kun me teemme Jumalan työtä, hän lupaa moninkertaistaa sadon. Siis siunata meidät ja meidän työmme. Voimme saada runsaamman sadon ja voimme saada maukkaamman leivän. Ja kun saamme runsaamman sadon, voimme jakaa sitä entistä enemmän myös niille, joilta jokapäiväinen leipä puuttuu. Hän sallii teidän hyvyytänne sadon kaittua. Kristitty ihminen voi katsoa elämää hoitoista käsin, luottamuksesta käsin. Hän voi laskea elämänsä sen varaan, että Jumala, joka antaa meille sateen ja auringon, valon ja lämmön, on aina viimeinen sana sanottavana minun elämässäni ja meidän elämässämme. Samalla tavalla kuin maahan kylvetyllä viljalla tulevaisuus on Jumalan kädessä, niin se on meillä jokaisella elämämme eri vaiheissa. Usko ja luottamus Jumalaan kantaa, hän siunaa työmme ja antaa meille sadon. Kylvän siunaaminen on vanha kirkollinen ja jo keskiajalta lähtöisin oleva perinne. Silloin keväisin järjestettiin rukouskulkua ja pelloa. Asukkaat kokoontuivat pyytämään yhdessä Jumalalta siunausta alkaneelle kasvukaudelle. Seuraavan talven sato oli kylvän onnistumisen varassa. Tänään me liitymme tähän perinteeseen ja pyydämme Jumalan siunausta uudelle kylvökaudelle. Tänään satoomme uhkaavat uudet haasteet, sodat ja niiden moninaiset vaikutukset. Rauhan ruhtinas, kiitos siitä, että olet luvannut olla myös tänään meidän kanssa. Amen. Kiitoksia. Seuraavaksi meillä onkin täällä yleisökysymyksiä. Ja jos teillä on vielä näitä kysymyksiä siellä, niin toimittakaa tuolla Tiikalle vaan, että hän on tuolla etuistussa. Ja ensimmäinen yleisökysymys on tämmöinen, että miten suhtaudut kirkkoherran valtaan suhteessa luottamushenkilöihin ja toisaalta kirkkoherran vastuuseen suhteessa työntekijöihin? Ja tähän teemaan tästä Kirkkoherran valtaan suhteessa luottamushenkilöihin ja vastuuseen suhteessa työntekijöihin. Kirkkoherra on puun ja kuoren välissä linkkinä näiden kahden
organisaation kokonaisuusosien välillä. Ja siinä ajattelin, että kirkkoherran tärkeä tehtävä on rakentaa yhteys luottamushenkilöiden kanssa, löytää yhteinen työskentelykielitapa ja rakentaa suhde ja se luottamus, josta tässä aiemmin jo puhuttiin. Ja sitä kautta kirkkoherra saa toisaalta selkänojaan toimiessaan taas sitten omassa tehtävässään työorganisaation päin. Ja ajattelin, että kirkkoherran tärkeä tehtävä on siinä välissä pitää huoli siitä, että luottamushenkilöorganisaatio keskittyy strategiseen ja taktiseen osaamiseen ja työntekijäorganisaatio saa rauhassa tehdä operatiivista työtä, sitä päivittäistä työtä, niin että kummankin vastuualueet on selkeät ja rakennetaan yhteisiä vuoropuhelun ja tutustumisen areenoita. Esimerkiksi olen ottanut käytäntöön sen, että kirkkoneuvoston kokouksiin tiimien edustajia pyydetään esittelemään asioita, että se on aina pelkästään kirkkoherra tai talouspäällikkö, joka esittelee ja näin vahvistaa myös luottamushenkilöorganisaation ja työorganisaation välistä vuoropuhelua. Kiitos. Sitten Mertsi. Kirkkoherralle annettu valta on palvelemista varten, eli kirkkoherra on sellainen palvelijan rooli ja kirkkoherra palvelee niillä tiedoilla ja taidoilla, mitä hänellä on, liittyy yhteisöäkin kuin seurakuntaa ja luottamushenkilöitä. Ja hyvin tärkeä asia tässä on vuorovaikutus, ja selkeät rakenteet ja yhteistyön rakentaminen. Eli jos me ajatellaan sitä, että luottamushenkilöt ja työntekijät kokoontuu yhdessä suunnittelemaan vaikkapa seuraavan toimintakauden toimintaa, niin siellä yhdessä etsitään sitä polkua ja kirkkoherra on siinä sitten sillanrakentajana kaikkien välillä. Ja huolehtii siitä, että demokratia tapahtuu, eli se myöskin, että se on palvelemista varten, mutta myöskin se, että siinä tosiaan sitten kuunnellaan niitä ihmisiä ja kirkkoherra esittää kirkkoneuvostolle toimii esittelijänä, mutta viime kädessä luottamushenkilöllä on suuri valta päättää niistä seurakunnan asioista. Ja tämä vaatii tietysti huolellista valmistelua ja siitä, että on perillä taloustilanteesta ja niistä tärkeistä asioista, mihin tässä pyritään ja tavoitteista ja niistä selkeistä toimenpiteistä. Ja kirkkoherra myös sanottaa sitä seurakunnan toimintaa mahdollisimman selkeästi ja konkreettisesti, että tiedetään, minne ollaan menossa. Mutta näkisin tässä jokin välissä sen, että se on tätä yhteistyön rakentamista ja tasapuolisuutta ja myöskin sitä luottamuksen rakentamista. Ja tosiaan tässä on sekä se strateginen että operatiivinen ulottuvuus, että strategisesti mietitään siellä luottamushenkilöiden kesken asioita ja sitten niitä toteutetaan käytännössä siellä työntekijän kanssa. Mutta paljosta on kirkkoherran vastuussa. Valta seurakunnassa on seurakunnan jäsenet. Kaikki valta. Käytännössä kirkkovaltuuston jäsenet, kirkkoneuvoston jäsenet sitten sitä valtaa käyttää sen mukaan, miten seurakuntavaaleissa ääniä tulee. Kirkkokunnan tehtävä on ensinnäkin toimia luottamustoimijoiden esittelijänä ja esitellä ne asiat sen mukaan, miten kuuluu esitellä, eli riittävät faktat päättäjille siitä, että päätöksiä voidaan tehdä ja että ne on oikeat asiat ja riittävät asiat. Päättäjät päättävät. On niin, että valtuustolle kuuluu tyypillisemmin, johtuen ei pelkästään siitä, että se kokoontuu harvemmin, niin sinne kuuluu isommat asiat. Puhutaan strategiasta. Eli tavallaan siitä, miltä maailma näyttää tulevina vuosina. On hyvä miettiä ennakkoon asioita ja tavallaan miettiä, miten jokinlainen seurakunta voisi pyrkiä omalla tavallaan niihin vastaan. No, mutta nykypäivänä tiedetään, että tämä on kovin nopeasti tämä maailma. Mutta siitä osin, miten voidaan, meidän tulee itse valmistautua siihen. Kirkkoneuvosto
enemmän operatiivisempi, eli se ottaa sitten jo enemmän kantaa käytännön asioihin ja siinä sitten kirkkoherra toimii puheenjohtajana. Sitten suhteessa työntekijöihin kirkkoherra on tietenkin esimerkiksi ihan kirkkolain mukaan. Johtaa toimintaa, johtaa sitä työyhteisöä niin, että se pystyy parhaalla mahdollisella tavalla tekemään sitä työtänsä, jota varten ihmiset on palkattu niihin tehtäviin. Kirkkoherra on mahdollistaja, se on innostaja, se avaa keskustelua ja todellakin luo mahdollisuuksia siihen, että myös seurakuntalaiset voisivat tulla mukaan. No, minä käyn tilanteen vähän toisinpäin. Aika monessa puheenvuorossa, ei kaikissa, vähän on lähdetty luottamushenkilöt edellä. Oikeastaan minulla on aika iso huoli siitä, että täällä ei olekaan kysytty niin päin, että mikä on työntekijöiden jaksaminen, mikä on työntekijöiden hyvinvointi. Ja se on nyt tavallaan kirkkoherran vastuulla. Nimittäin on tarkoitus saada sellaisen kauhukuvan, että pahimmillaan tilanne voisi olla tämä esikohtekumpulainen. Että suunnitelmat luottamushenkilöt etsivät suuressa viisaudessaan sen tämän turvallisuusstrategian ja kaikkea muuta vastaavaa, ja sitten työntekijöille ilmoitetaan, että tätä kaikkea pitäisi tehdä. Ja että tavallaan luottamushenkilöt elää omaa elämänsä omassa kuplassaan ja keksivät vaikka minkä näköisiä visioita, ja työntekijät ovat pihalla kuin joiden pitää sitten 10 erilaista strategiaa toteuttaa käytännössä. Ei tarkoitus toimi. Eli sen takia, että jos lähdetään miettimään, miten saadaan toimimaan, niin pelkästään se, että kyllä sekä työntekijöiden että luottamushenkilöiden välillä pitäisi olla mahdollisimman hyvä yhteistyö, että ne eivät elä omaa elämänsä äärimmäisen huonosti toisella kuunnellen, vaan oikeasti melkein mahdollisimman paljon kokouksissa, niin kuin vähän otti esiin, että olisi syytä, että työntekijöitä olisi mukana, kertoisi missä mennään, mitä kannattaa tehdä, mitä ei kannata tehdä, ettei nyt sitten voisi olla suoraan sen takia, että ei oteta selvää eikä paneuduta työntekijöiden asioihin niin kaikki miten sattuu. Ja tässä on oikeasti kyllä kirkkoherran kauhean iso tavallisen puhujakori siinä kohtaa, että miten saadaan nämä kaksi porukkaa pelaamaan mahdollisimman yhteen, että ei sitten synny tällaista tilannetta, että toinen puoli kuormittaa toisen yli tai sitten työntekijät eivät jaksa, kun aina syydetään lisää vastaan. Ei muuta. Teemu pyysi kommenttikuuluvuoroja lyhyetään. Teemu Pylle myös kommenttikuuluvuoroja tästä. Tässä on noussut hyviä näkökulmia esiin ja ajattelen, että Jokiläänin liitosta valmistaessa onnistuttiin muovaamaan sellainen hallinto-organisaatio, joka mahdollistaa vahvasti niin seurakuntalaisten, luottamushenkilöiden kuin työntekijöiden jatkuvaa vuoropuhelua. Ja lisäksi kun toiminnan talouden suunnitteluvuodessa on ohjeistettu ottamaan huomioon tätä vuoropuhelun vahvistamista, niin ajattelen, että se tavallaan niin kirkkoherra kuunteli paljon sitä ja kirkkoherra voi muodostua myös pullonkaulaksi. Niin tässä kohden ainakin meidän kirjoitettu hallintomuoto mahdollistaa laajan vuorovaikutteisen keskustelun ja mukaan kutsumisen. Ja tätä pidän onnistuneena muotoilua. Kirkkoherra tarvitsee ennen kaikkea todellisuuden tajua. Se on se ensimmäinen, mitä tarvitaan, koska meillä on tietyt pelineet ja työntekijät, ja kirkkoherra huolehtii työhyvinvoinnista ja siitä rajoista, että ihmisiä ei niin ajeta loppuun. Ja tämmöinen työhyvinvoinnin johtaminen on tänä päivänä hyvin tärkeä asia. Siitä on työnantajan vastuussa. Ja se, mitä tarvitaan myös johtamiseen, on viestintää. Eli selkeää viestintää, se mikä tuossa minulta unohtui, ja mitä tässä puheenvuorossa ei ole tullut esille, että kyllähän tämä toimitaan myös saalien kautta, ja kirkkoherran pitää olla selkeä sanainen ja osata tosiaan tehdä niitä tärkeitä huomioita luottamushenkilöille, että osataan päättää sitten niistä yhteisistä asioista. Eli näkisin sen, että kirkkoherra huolehtii rajoista myös. Matti. Joo, ihan lyhyesti vaan jotain ajattelua tässä vieressä. Mä olen sitä mieltä, että strategia on aivan välttämätön. Se on erityisesti valtuuston työväline, jolla me, niin kuin sanoin, katsotaan hiukan eteenpäin. Niiden tietojen varassa, joita meillä tällä hetkellä on, me katsomme hiukan eteenpäin. Pyrimme tekemään sen, mitä me voimme, jotta
tämän Jokiläinen seurakunnan tulevaisuudessa mahdollisimman hyvä. Ymmärrän sen ja kaikki ymmärtää, että maailma muuttuu. Mutta tämä on tavallaan ihan aivan välttämätöntä, jotta sitten myös työntekijät voisivat sitten sen mukaan tehdä. Sitten siinä on kysymys johtamista. Miten strategia, miten se johdetaan käytäntöön? Ja siinä on tietysti erilaisia ajatteluja polkuutin takana, mutta silloin kun se ei ole ikään kuin ylätasolta annettu, vaan se on yhdessä valmisteltu asiakirja, yhdessä katsottu tulevaisuuteen ja muodostettu se. Silloin niin, että siinä on luottamushenkilöitä seurakunnan jäseniä ja työntekijöitä mukana, niin silloin he jo sitoutuu siihen ajatteluun. Ja silloin päästään yhdessä eteenpäin ainakin mahdollisesti. Kuten huomaatte, panelistit alkavat lämpenemään selkeästi. Sori Ilkka, mä en päästä sua enää lukeeseen tässä. Jatketaan eteenpäin, voidaan katsoa, jos tuolla jossain seuraavassa mutkassa. Seuraava kysymys on tämmöinen. Mikä on suhteessa kirkon herätysliikkeisiin ja minkälaista yhteistyötä haluaisit rakentaa niiden kanssa? Ja Mertsi pääsee aloittamaan. Kiitoksia. Eli olen taustaltani yleiskirkollinen, eli ihan tavallinen luterilainen, mutta tunnen hyvin nämä kirkon herätysliikkeet ja olen toiminut niiden kaikkien kanssa yhteistyössä. Ja tosiaan niin näen herätysliikkeet arvokkaana kirkon sisällä ja haluan toimia sellaisena sillanrakentajana ja sovittelijana. Tulen perheestä, jossa isä oli hyvin aktiivinen 5. herätysliikkeen ihminen. Hän itse asiassa oli tämän seurakunnan palveluksessa, Ypäinen seurakunnan siis 60-luvun alkupuolella nuorisotyönohjaajana. Meidän sukua on tästä nurkilta hollantarilaiset. Ja se totta kai on selvää, että perheen ajattelu siirtyy jälkipolviin. Sitten opiskeluaikana mun opiskelukaverit oli pääasiassa työryhtäjä eli herättäjä. Ja se vaikutti vähän toiseen suuntaan mun ajatteluani. No, tällä hetkellä mä olen kansankirkollinen ihan vahvasti, siis kansankirkollinen tai jopa kansalaiskirkollinen, eli ajattelen, että pitäisi entistä enemmän pystyä aktivoimaan ihmisiä mukaan kirkkotoimintaan, koska meillä on hyvin paljon mahdollisuuksia. No, tämän taustasta johtuen niin ymmärrän herätysliikkeitä ja arvostan niiden toimintaa. Herätysliikkeet ovat olleet kirkon historiassa. Mulla on siis Suomen skandinaavinen kirkkohistoria päällä tehtävämasteritutkimuksessa niin merkittävä tekijä Suomen kirkossa. Ja mikä voisi olla tänään jotain vastaavaa? Voi olla myös herätysliikkeessä, mutta voi olla jotain muuta. Niin. Tuolla lyhyesti nyt sanoisin oikeastaan niin päin, että kyllä aika lailla kokemustaan näistä kaikista isoista tutuista näinävikäisistä herätysliikkeistä ja se on ollut äärimmäisen tavallaan tuttua, että siinä on jotain kotoista toisaalta ja sitten mitä hyvin tiedän, että monessa asiassa ottanut siihen myöskin välimatkaa, mutta kun tosiasia on myöskin lähes jokaisessa Suomen seurakunnassa vähän näin, että kun mietitään, ketkä yleensä keskimäärin on kaikkein aktiivisimpia ja osallistuvat vahvasti seurakunnan toimintaan, niin lähes jokaisella on tämmöinen, ei jokaisella, mutta monella herätysliikkeen tausta. Äärimmäisen sitoutunutta porukkaa. Ja se on äärimmäisen sääli sitten, että sitten nämä muutamat asiat, jotka nyt kaikki kertovat, niin sitten rikkoo sitä. Että sitten menee suhteessa ristinäköistä yhteistyötä, missä sanoisin häviää kaikki. Että niin pitkälti kuin minussakin ja pystyn, niin yritän aina keskittyä siihen, että kun Jeesus on ykkösaihe, niin jätetään ne tappelunaiheet jonnekin tuonne kirkon seurakunnan ulkopuolelle. Ja niin kuin tehdään yhteistyötä kaikissa siinä, missä pystytään. Näin. Oma hengellinen polku sisältää 16-vuotiaana ratkaisun tekemistä Vilkeon missiossa. Sen jälkeen maailmallisuutta, kunnes elämä murjoi ja palasin seurakuntayhteyteen kirkkovaltuutettuna ja tuli kokemus, että olen tullut kotiin. Seurasi karismaattinen vaihe, jossa tutustuin karismaattiseen liikkeeseen, kunnes kesätyössä kohtasin Kyöpin, joka palautti maan pinnalle. Pappina olen etsinyt omaa urroa, eli järjestystä. Minussa on sitä vähän katolilainen vivahde myöskin. Ja olen löytänyt oman hengellisen maaperäni hengellisestä puhjauksesta.
jonka keskeinen periaate on kunnioittaa toisen kokemusta pyhän äärellä rinnalla kulkien. Ja tästä tulee myös kirkkoherran tehtävä mielestä. Kirkkoherran tehtävä on vaalia seurakuntalaisten mahdollisuutta löytää oma hengellinen kotinsa ja toteuttaa omaa hengellisyyttä omassa hengellisyyden vaiheessaan. Ja silloin kirkkoherran tehtävä on rakentaa yhteyttä erilaisten uskon tulkintojen ja uskon kokemusten välillä. Niinpä kokemani onkin, että kunpa voisimme olla avoin, vieraanvarainen, vastavuoroinen, ymmärrystä etsien, yhteyttä rakentava silloinkin, kun ei voi hyväksyä kaikkia, mitä toinen eikä omassa uskonkokemuksessaan ajattelee. Jokainen meistä kulkee omaa tietään Jumalan edessä ja ajattelen, että kirkkoherran tehtävä ei ole sulkea ovia, vaan asettaa yhteisiä pelisääntöjä niin, että lähetysjärjestöjen edustajat voivat tulla osaltaan palvelemaan seurakuntalaisten hengellistä elämää koskaan. Kiitos. Sitten kolmas yleiskysymys kuuluu näin, että mikä on tärkeintä rivin seurakuntalaisen kohtaamisessa ja pyydetään kahta eri asiaa ja Matti aloittaa. Läsnäolo on läsnä siinä hetkessä ja siinä tilanteessa. Olisi sitten iloinen asia tai niin kuin papin työssä monesti niin jollain tavalla kriittinen tai elämän kriisissä tai surua. Ja myöskin keskustelua avaava. Joo, sitä ei tarvitse varmaan pidemmältä. No niin, se on varmaan minulle kaikkein tutuinta. Itse on se fiilis, että turha sitä yrittää olla yhtään enempää kuin on. Ehkä joku ajattelen, että pappikin on ihminen. Ja sitten jotenkin se, että niin tosiaan tuli ihan hyvä, että se auttaa paljon, jos osaa kuunnella. Että silloin kun juttelee jonkun kanssa, on se nyt sitten sureva ihminen tai sitten kasteperhe tai viikipari tai muu poispäin, että ne voi olla vain heitä varten läsnä. Niin se ottaa jo paljon. Tuntuu, että nykyisin kaikilla kauhean kiinni, kukaan ei muuten vaan yhtään mitään. Paitsi tuottaa kännykässä. No ei siinä. Mutta kyllä se läsnäolon taito, kuuntelemisen taito on äärimmäisen olennaista ainakin minussa. Ei muuta tähän. Kaksi ulottuvuutta. Aidosti läsnä oleva rinnalle asettuva kuuntelu ja sen jälkeen kutsu yhteyteen. Ajattelen, että jokaisessa kohtaamisessa on mahdollisuus myös kutsua yhteyteen löytämään omaa paikkaa seurakunnassa. Nykyisin paljon puhutaan tuosta myötätunnon voimasta ja olen itse nähnyt sen erittäin arvokkaana tässä papin työssä ja ihmisten kohtaamisessa. Myötätunto, eli kuulevat korvat ja näkevät silmät ja yhteys, sanaton yhteys ihmisten välillä, jossa korostuu välittäminen ja rakkaus lähimmäiseen. Kiitoksia. Ja sitten meillä on kolmas harjoitushetki tuossa. Ei ole valmistautua. Sen verran sanon vuodiksi, että tässä alussa olisi kaikille tuttu virsi 462, se olisi nyt laulettu tässä vaiheessa. No niin, eli soi kunniaksi vuoden liittyville. No niin, arvoisa maanviljelijät. On yksi asia, mikä minua on ärsyttänyt suunnattomasti jo hyvin monta vuotta. Ja tämä äärimmäisen ärsyttävä asia, se on television säätiedotus. Nimittäin jos mietitte sitä, niin kuinka monta kertaa vuosien varrella siinä vaiheessa, kun päästään suurin piirtein toukokuuhun, niin ainoa asia, mitä ne kommentaattorit kokevat kerrasta toiseen, viikosta toiseen, on se, että no, saadaanko oikein hyväksi tämmöiset lomakkeet, onko auringonpaistetta jatkuvasti ja onko vähintään 25 astetta, että se on se ainut, mitä olemme aina ilmakeskisesti.
Ja se, mikä minua ärsyttää siinä, on se, että on siellä Suomessa aika monta muutakin ihmistä kuin vain niitä lomalaisia. Muun muassa maanviljelijät. Ja kaikki nyt tietävät, jotka on maanviljelyksen kanssa tekemisissä, että jos se kesä on oikeasti ainoastaan sitä 80 astetta, kuivaa, lämmintä, kuivaa, niin tuo sato ei ole kovinkaan kaksinen sen jälkeen. Eli me uskaltaisin väittää, että maanviljelijä on keskimääräinen ihanne tämmöinen kesäsäännös sopivasti sadetta tasaisesti sillä tavalla viikoittain, ainakin parina 3 päivänä ei mitään rankkasateita, vaikka ihan tihkua ja näin poispäin. Aina välissä saa olla hellettä. Ja sitten vanha totuus, että mikä sataa ennen juhannusta on laari, sen jälkeen laarista pois, että sitten saa tulla niitä heinäpoltuja kyllä ihan sopivasti, vaikka niillä lomalaisillakin kyllä. Mutta, että jos nyt unohdettaisiin joskus ne säätieteilijät, voisi viisastua niin paljon, että miettisivat joskus myös siltä kannalta, että mikä oikeasti olisi sille maanviljelijälle niin kuin täydellinen kesästä, eikä vaan minun lomani ennen kaikkea. Ja sitten luen tässä tähän väliin. Tämä on Matteukselta lyhyt kohta, missä Jeesus sanoi näin. Silloin hän sanoi opetuslapsillensa, eloa on paljon, mutta työmiehiä vähän. Rukoilkaa siis elon Herraa, että hän lähettäisi työmiehiä elon korjuuseensa. No, tosiasia on tässä yhteydessä, että kyllähän Jeesus ennen kaikkea tarkoitti tätä hengellistä puolta, että ihmiset olivat hengellisessä hädässä, olisivat tarvinneet paimenia, ihmisiä, jotka auttavat, eikä tukevat, johdattavat taivasten valtakuntaa. Mutta minä haluan ottaa ne myöskin kerrankin kirjaimellisesti. Nimittäin toinen asia, mikä nykyisin oikeasti Suomessa kasvava ja iso ongelma on se, että löytyykö niitä konkreettisia työmiehiä enää elon korjuuseen. Löytyykö oikeasti kohta enää maanviljelijöitä tästä maasta. Nimittäin vuosi vuodelta heidän määränsä lähenee ja vanhenevat hyvin harvassa paikassa enää seuraava sukupolvi jatkuu. Ja se on oikeasti iso haaste ja iso ongelma. Jos ei löydy enää niitä työmiehiä elonkorjuuseen ihan oikeille kelloille myöskin. Ja sen takia on syytä rukoilla kahta asiaa. Toisaalta näitä hyviä säitä ja kelejä, että todella saataisiin se hyvä sato, mutta yhtä lailla, että löytyisi sitten myöskin niitä työmiehiä. Ja siksi päätän tämän hartauteni lyhyen rukouksen. Herra, katso maamme puoleen ja suo ilmat, joilla saamme tarpeeksi hyvän sadon, jotta meidän jokaisella pysyy leipä pöydässä. Suo yhtä lailla löytyä heitä, jotka haluavat jatkaa töitä peruilla, ja anna meidän arvostaa ja kunnioittaa heidän työtänsä. Amen. Kiitoksia Jukka. Sitten täällä olisi seuraava kysymys. Kuvitellaan, että olet Jykiläinen seurakunnan vapaaehtoisten koulutuspäivässä. Tehtäväsi on Jykiläinen uutena kirkkoherrana pitää päivän aluksi minuutin innovaatiopuhe tai motivaatiopuhe seurakunnan vapaaehtoisille. Tämän aloittaa Ilkka. No niin, tervetuloa itse kullekin. Täällä on oikein mukavasti vapaaehtoisia tänään illalla paikalla. Ja kun en tiedä yhtään, että onko teillä kokemusta ennestään seurakunnasta, niin voi sanoa, että seurakunnassa ei missä kyllä riittää tehtävää ihan jokaisella. Löytyy musiikista, vuoroja on tarjolla vaikka jokaiselle halutaan tekijä mukaan. Sitten on tätä diakoniapuolta, voitte vapaaehtoisena auttaa niitä, jotka tarvitsevat kuuntelevaa korvaa tai tulla pitämään kirpparia tänne. Ja mitäs kaikkea nyt sitten on nuorten puolellakin. No isostoiminta kaikki tuntevat sen tietysti. Siellä on aina tilaa ja myöskin vanhemmille isosille. Ja kyllä nyt sitten meillä on myös erittäin paljon tietysti eläkeikäistä väkeä, jotka kaipaavat yhtä hyvin sitä, että heitä kuultaisiin, heille pidettäisiin seurata monta kertaa seurakunnassa, jossa oikein mielellään otetaan vastaan uusia vapaaehtoisia, jotka voivat osallistua. Että ei tehokkaan kenenkään tarvitse lähteä täältä niin kuin sillä tavalla, ettei ole mitään tarjolla minulle, että
olkaa huolehtia, että kaikille paikkoja on. Ei. Terve! Kiva nähdä sinua juuri siinä. Tiedätkö, kirkkokahvin keittovuorot, niitä ei tarvitse. Eikä koneiden kantavuorojakaan ole tänä iltana tarjolla. Koska haluan, että pysähdyt miettimään 3 kysymystä. Mitä sinä osaat? Mistä sinä itse innostut? Mikä on sellainen tekeminen, johon haluaisit kutsua kaverisikin mukaan? Tässä illassa ei jaeta valmiita tehtäviä, vaan löydetään juuri se tehtävä, jota sinä haluat itse olla rakentamassa, muovaamassa ja tekemässä. Ideoidaan yhdessä kaikki mahdollista. Sitten pääsee metsään. Kiitoksia. Aivan mahtava juttu, että on tullut tänne vapaaehtoisten päivään. Ja täällä näkyy monia uusia kasvoja, jotka innokkaasti haluaa tehdä yhteistä työtä seurakunnan ja lähimmäisten parhaaksi. Meidän seurakunnasta löytyy jokaiselle jotakin ja jokaiselle paikka. Ja meillä on täällä sellainen periaate, että kukin saa itse päättää, mitä haluaa tehdä. Ei ole pakko tehdä jotakin asiaa, jos se ei tunnu hyvältä. Ja mitä vapaaehtoiset saa tästä meidän vapaaehtoistyöstä? Meillä on muun muassa täällä joka vuosi pieni keväthetki vapaaehtoisille virkistäytymistä. Sitten meiltä löytyy yhteiset kokoukset, jossa juodaan kahvia ja suunnitellaan yhteistä toimintaa. Ja meillä on myös semmoinen jouluruoka kaikille vapaaehtoisille. Ja jos haluat, voit vaikkapa heti liittyä meidän vapaaehtoisten WhatsApp-ryhmään, jossa sitten voidaan jakaa myös näitä vapaaehtoisten vuoroja, jos tulee peruutuksia. Ja mitä tästä vapaaehtoisuudesta saa sitten myös muuta? Ihan varmasti täältä saattaa löytyä hyviä ystäviä, täältä löytyy yhdessä tekemisen iloa ja kokee merkityksellisyyttä. Se on tosi tärkeää meille ihmisille tänä päivänä kokea merkityksellisyyttä, että saamme antaa ne omat lahjamme yhteiseen käyttöön. Aivan mahtavaa ja hienoa, että olet tullut tähän vapaaehtoisten iltaan. Yhdessä jaamme, yhdessä saamme ja yhdessä me jaksamme. Kiitos. Hyvät ystävät, tervetuloa vapaaehtoisten iltaan. Me aloitetaan tämä ilta nyt vähän poikkeavasti, ei niin kuin seurakunnassa yleensä, vaan mä laitan teidät nyt tässä seuraavaksi. Se on meillä tämä seurakuntasali. Siirretään vähän pöytiä tästä sivuun. Me kuvittelen tässä, että tässä on, otetaan ensi alkuun Suomen kartta tähän ja katsotaan, että mistä päin me ollaan tultu tänne. Jos me ollaan kovasti kaikki tästä niin kuin jokioisilta, niin voidaan katsoa vähän kyläkohtaisesti, että mistä päin me ollaan tullut. Joo, mä tiedän, että toiset teistä tuntee toisensa paremmin, mutta täällä on myös aika paljon sellaisia ihmisiä, jotka ei tunne toisiaan. Tätä kautta me päästään vähän jokainen ääneen, voidaan kertoa vähän itsestämme. Mä haastattelen siinä vähän teidät, kysyn teidän nimen, voitte kertoa etunimen ja voitte kertoa vähän myös siitä, että mikä teille on tärkeää. Mitä te haluaisitte itse tehdä? Millä tavalla te haluaisitte tulla mukaan seurakunnan toimintaan? Okei, sitten tämä työskentely jatkossa. Pointtina tässä työskentelyssä on se, että jotta ihmisten osaamiset, kyvyt ja taidot tulisi käytetyksi, niin ensiksi tulee luoda hyvä, positiivinen ilmapiiri siitä tilanteesta. Sen jälkeen mä uskon, että koska ihmiset ovat tulleet sinne paikalle, ne ovat kiinnostuneita lähtökohtaisesti vapaaehtoisesta toiminnasta, niin kyllä sitten näitä tehtäviä löytyy, niin kuin tässä kollegat sanoo. No niin, kuultiin 4 että montako vapaaehtoista lähtee mukaan hommiin? Käsi ylös. Hyvät puheet. No niin, hyvät puheet oli. Sitten mennään vähän tuonne hengelliselle puolelle ja kysytään, että millaista uskoa ja hengellisyyttä haluaisit kirkkoherrana edistää Jokiläinen alueella? Ja Teemu aloittaa.
Niin. Ainoa raja, joka siihen asetetaan, on se, että kirkkoherrana tulee edistää luterilaisen tunnustuksen mukaista uskoa. Jos olen luterilaisen kirkon kirkkoherra, niin silloin sen suuntaan. Muuten pitäytyisin siinä jo aiemmin kertomassa hengellisessä ohjauksessa ja sen viisaudessa kuunnellen kunkin omaa polkuvaihetta ja rohkaisten häntä tunnistamaan elämässään jo läsnä oleva Jumala siinä omassa hengellisessä kodissaan, jossa kukin kulkee. Kirkkoherra ei voi edistää ja suosia vain yhtä hengellistä suuntausta, ja sen takia tämä hengellinen matkakumppanuusohjaajuus, se on kuin alusta, joka mahdollistaa monenlaisten hengellisen ja uskon kokemusten rinnakkain kulkemisen arvostavassa, kunnioittavassa ja yhdessä Jumalasta oppivassa yhteydessä. Seurakunta on uskon, toivon ja rakkauden yhteisö, ja sellaista yhteisöä kirkkoherrana haluaisin rakentaa, jossa tosiaan se kristillisyys olisi mahdollisimman elämänläheistä. Nähtäisiin sitä joka puolella sitä, että ihmiset välittää toinen toisistansa ja se on tosi puhuttelevaa, kun näkee sitä, että ihmiset auttaa toisiansa ja haluaa soittaa jollekin yksinäiselle tai mennä jonnekin vain käymään ja juttelemaan. Meistä jokainen tarvitsee toinen toistamme ja näkisin tämän yhteisöllisyyden ulottuvuuden seurakunnassa erittäin tärkeänä. Ja ihminen voi kokea tänä päivänä hyvin paljon yksinäisyyttä ja se voi tuntua jopa kipunakin. Niin kirkon tehtävä olisi rakentaa sellainen paikka, johon jokaisen olisi helppo tulla ja myöskin kirkon ihmisten tai seurakunnan työntekijöistä mennä sinne ihmisten luo, jotka eivät enää pääse sinne seurakunnan rakennuksiin. Eli arjen kristillisyyttä ja se, että kirkko on se toivon yhteisö, niin minulla on ollut tärkeää nämä sanat, että jos emme tiedä, miten meidän käy, niin olettakaamme, että meidän käy hyvin myös täällä Jokilähdessä. Niin, joskus minulta kysytty, että minkä sortin teologisen elin on, niin mä vasta mietin ja sitten vastasin, että mä oon mielelläni olisin tekojen teologi. Ollaan edistämässä sellaista toimintaa, joka on lähtökohtaisesti syvästi hengellistä, jossa me toimisimme yhdessä toistemme kanssa, yhdessä ihmisten kanssa. Ja jossa me toimisimme erityisesti Jumalan luomina. Mitä ajatuksia se sitten herättää meissä suhteessa sitten siihen elinympäristöön, niihin asioihin, niihin tilanteisiin, jossa me eletään. Tuossa hartauspuheessa oikeastaan aika lailla vastasin myöskin tähän kysymykseen. Eli me palvelemme Jumalaa tekemällä sitä työtä, mitä me teemme. Ja jokainen työ on itsessään arvokas ja itsessään tärkeä. Kirkossa on minusta vähän liikaa puhetta. Voisimme tehdä enemmän. Meillä on erittäin hyvä taloudellinen tilanne. Yleensä ottaen ymmärrän, että haastettakin on. Mutta silti me voimme toimia. Me voisimme tehdä itse asiassa huomattavasti enemmän. Innostaa ihmisiä mukaan. Ottaa kavereita mukaan. Luoda erilaisia yhteisöjä ja yhteisöjä yhdessä tekemistä. No, nyt kyllä muistan sitä taiteilijaa, kuka sen mahtoi olla. Taas oli piispa Eero kirjan kannessa. Sen kirjan nimi oli Pappi, ja siinä se evankelista pitkällä sormella osoittaa kohti ristiinnaulittua Kristusta. Ja kyllähän Huovinen totesi, että papin tärkein tehtävä on osoittaa Kristukseen. No, se on sitten eri asia, kuinka siinä onnistuu, mutta joka tapauksessa kyllä mä oon kokenut, että jos tekin jostain oikeasti haluatte
apua saada, niin älkää pyytäkö minut, pyytäkää tuon ylhäältä. Jeesus on niin siinä lyhyt oli. Mutta sitten yhtä lailla monissa tilaisuuksissa, opetuksissa haluan yrittää tuoda tähän päivään näitä Raamatun oppeja, lisäyksiä, mitä se voisi tässä ajassa meille tarkoittaa, miten niitä voisi soveltaa, ettei se ole niin tuntematon kirja, vaan että sitä voisi oikeasti saada ravintoa elämässä. No se on nyt omakohtaisesti mitä ajattelen. Mutta sitten muuten, kauhean vaikea se on sanoa monesti, on istunut milloin missäkin kahvilassa, kun ei ne Humppilan papat ja sen vähän Forssan oikeustakaan ei ne tulkulkaa kirkkoon, niin istuu jossain nesteellä tai milloin missäkin baarissa. Niin että kyllä on koen vähintään yhtä tärkeää, että on sitten istua siellä, missä kansakin istuu. Ja ei, kyllä ne saisi sillä tavalla mukaan, jos mä sanon, että kuulkaa autoa rikki. Minä mun kannattaa viedä, että siinä on 10 ihmistä sanoo, että no mies sinne tai tänne. Ja olen käyttänyt sitä monesti. Voin sanoa, että se on varmaan enemmän sitä käytännön kristillisyyttä, mikä kuulee paljon paremmin muistaa kuin minun puheeni jossain viikkitilaisuudessa tai muualla. Elikkä ja mitä tulee seurakuntaan, niin tosiaan tämä vielä viimeiseksi, niin oikeasti kun nyt saisi sen kynnyksen nykästyä pois paikalta sillä tavalla, että tulisivat nyt vaan viihtymään sinne kuluttamaan aikansa. Kyllä nyt saa kahvilaan tulla, mutta saisi tulla kirkkoonkin yhtä matalalla kynnyksellä, niin sitten olisi kaikki hyvin ja voitettu. Että sen kun vielä onnistun jollain ilmeellä tekemään, niin sitten on kaikki hyvin, että jotain vielä astetta tässä on. Kiitos. Niin, mennään sitten yleisökysymyksiin taas. Haluaisitko kirkkoherrana osallistua enemmän käytännön papin työhön vai hallintoon? Ja Vertsi aloittaa. Kirkkoherran tärkeimmät tehtävät on siellä hallinnossa ja johtamisessa, mutta tämän kokoisessa seurakunnassa on osallistuttava myös niihin käytännön papin töihin. Ja näin nämä kaikki tehtävät hyvin mielekkäin ja ne antaa paljon ja parhaimmillaan ne jopa voimaannuttaa. Eli hallinto ja johtaminen ja selkeys, siinä on varmasti se ydin, mutta myöskin on hyvä, että pysyy kosketus sinne käytännön työhön. Ja kyllä varmasti kirkkoherraa paljon pyydetään kaikkiin tilaisuuksiin puhumaan ja olemaan läsnä. Ja papin numerolla on myös paljon, ja kirkkoherran paljon ihmisten kanssa tekemisissä ja näkyvillä. Tehdä näkyväksi sitä seurakunnan työtä ja toimintaa. Sitä omasta seurakuntapapin työvuorosta niin muistan, että kaikkein mukavampia hetkiä oli tavallisten ihmisten kanssa oleminen. Liittyi se sitten keskusteluun tai keskusteluviikki lain kanssa. Tai sitten ihan tavallaan missä tilanteessa tahansa. Kankaanpään seurakunnassa kinkereitä oli pitkin kyliä ja ne oli todella mukavia tilanteita. Siis tavata niin sanotusti tavallisia ihmisiä ja keskustella ihan niistä asioista, jotka ihmisillä on mielen päällä. Myös kirkkoon liittyen tai ihan mihin tahansa. Kyllä se on oikeastaan se ykkösjuttu. Mutta sitten oikeastaan ihan sanon samoin kollega vieressä, että seurakunnassa hallinto on hoidettava hyvin ja se on kirkkoherran vastuulla. Ja myöskin johtaminen, työyhteisön ja toiminnan johtaminen on kirkkoherran vastuulla ja vastaavalla tavalla hoidettava hyvin. Nämä ei ole, ymmärrän kysymyksen, mutta nämä ei ole toistensa pois sulkevia. No, jos sen kuvaisin näin, että tuo hallinto- ja seurakuntatyö, se on sellainen krooninen kauhun tasapaino. Eli toisaalta siinä, että todellakin tämä seurakuntatyö, ihmisten kohtaaminen, se on melkein se suola. Mutta joskus tekin ajatuksella, että jos tosiaan olisi se tilanne, että voisi vain rauhassa keskittyä siihen hallintoon ja tutkia vaikka kaikkia mahdollisia pöytäkirja-asiapapereita loputtomiin ja niin poispäin, niin kuin elämään mahtaisi olla, koska se on yleensä sen takia, että siinä on tunti aikaa käydä läpi äkkiä tuo lista ja sitten on seuraava tämä vuosia hoidettavana, että niin kuin tässä ideaalimaailmassa, että se on taiteilua sen hallinnon ja kaikkien muun kanssa. Ja tosiasia on kyllä täällä Jokilänissä myös niin, että jos kirkkoherra niin hautautuu kammionsa, tutkistelee kirkkolakia yöt ja päivät, niin seurakunta ei sitä kyllä kiitä, väittäisin näin.
Että tosiasia on se, että kyllä täällä myös kirkkoherra on niin näkyvä ihminen, että on osallistunut monenlaisen seurakuntatyöhön ja riippikoulussakin muun muassa siitä edes mainittu, mutta sekään ei ole ihan pieni rasti, joka vuosi niitä tulee eteen ja kaikkea muuta tällaista. Niin kyllä kaikesta huolimatta kyllä sitä on myös aina selvitty, mutta se on niin sana, minä kutsun, että se on kaupan tasapaino, että ehkä kollegat kutsuvat vähemmän raflaavasta, mutta minulla on aina vielä tämmöisiä kommentteja. Kiitos. Niin kuin Matti totesi, nämä ei ole toisiaan poissulkevia tai vastakkaisia, vaan ne on vain kaksi monista kirkkoherran tehtävän ulottuvuuksista. Ajattelen, että kysymys on rajauksen kyvystä ja sen ymmärryksestä, että tietää milloin kirkkoherran on edustettava ja milloin on kriminaalitettava asia. Ja kirkkoherran on tämän kokoisessa seurakunnassa, se on se, kun mun työstä vähintään 50% on sitä ihan peruspapin työtä, jossa onneksi vankka puheidenvalmistusrutiini extempore otteella mahdollistaa sen, että aikaa jää myös hyvin hallintoon, henkilöstön johtamiseen, toiminnan johtamiseen. Ja siinä ajattelen, että kyllä rajata on tärkeää. Ajattelen kirkkoherrana, että tarvitsen sitä peruspapin työtä, koska oma identiteettini on teepappi. Ja samalla kun toteutan peruspapin työtä, kuulen sen seurakunnan psykkeen, elämän ja pystyn paremmin olemaan taas sitten puheissa ja saarnoissa niissä läsnä. Ja toisaalta hallinto on minun tehtäväkseni annettu kirkkoherrana, jollen hoida sitä ja sen kavulla mahdollista työtiimini hyvää toimintaa tai luottamushenkilöhallinnon hyvää toimintaa, niin silloin aika nopeasti moni asia lähtee ontumaan. Molemmat on hoidettava yhdessä. Kiitoksia. Ja sitten täällä on sitten sama asia, meidän ihan sama asia päin. Mikä kirkkoherran työssä on mielestäsi tärkeintä? Se voi tästä tulla esiin, että voisi nostaa ihan ikkunokkaan. Matti on. Kyllä se tärkeintä on alueen asukkaiden, riippumatta oikeastaan siitä, onko kirkon jäseniä vai ei. Niiden ihmisten kanssa keskustelu erilaisissa tilanteissa, jotka toivottavasti on mahdollisimman harkittavassa. No, kyllä se on varmaan tullut esiin, että kyllä, mutta kohtaaminen on kulunut sana. En tykkää siitä. Se on tullut kärsimään paljon, minkä pöytäksi parannuksia. On tärkeitä. Mutta se, että jos joku kokeilu oikeasti pääsee enää taas vähän niin pintaa syömälle juttu löytyy sellainen yhteys toisen ihmisen kanssa. Tavallaan oman papin kautta ja muuta, niin kyllä se on ehdottomasti työn suola. Ei muuta mitään. Kirkkoherran tärkein tehtävä työssään on toiminnallaan mahdollistaa kirkon tehtävän toteutuminen paikallisseurakunnassa niin, että luottamushenkilöorganisaatio, työorganisaatio ja seurakuntalaiset löytää kukin oman tehtävänsä kirkon työn toteuttamisessa. Siinä kirkkoherra toimii valmentajana, johtajana, kiteyttävänä suunnan näyttäjänä ja osaltaan mahdollista. Kirkkoherran tärkein tehtävä on mahdollistaa yhteistyötä ja seurakuntalaisten ja luottamushenkilöiden ja työntekijöiden välillä. Ja näkisin sen, että me ihmiset menestytään ainoastaan sillä tavalla, että me tehdään yhteistyötä ja puhalletaan vähän niin kuin yhteiseen hiileen ja löydetään ne meille tärkeät asiat ja tehdään yhdessä hyvällä mielellä töitä niiden eteen. Eli näkisin sen, että eri mieltä olemalla tai riitelemällä emme saa paljon aikaa, mutta hyvällä yhteistyöllä ja toisiamme kunnioittaa me voimme saada melkein mitä vaan aikaiseksi tämän yhteisön jonkinlainen seurakunnan parhaaksi, ihmisten parhaaksi, niin että me voidaan tehdä sitä kirkon perustehtävää mahdollisimman hyvin. Kiitoksia. Seuraavaksi pääsette kehumaan ihan tosi paljon, kun saa siellä sieltä, niin
kysymys on näin, että miksi minun kirkkovaltuutettuna pitäisi äänestää juuri sinut Jokiläänin seurakunnan kirkkoherraksi? Ilkka aloittaa. Joo, sekin vielä. Juuri pääsin pari tuntia sitten sanomassa, että kun valitettavasti olen sisältänyt tämän Matteuksen Vuorisaaren kohdalla, että älä soitata torvea edelläsi niin hyvistä teoistasi niin sillä tavalla, että mä juuri sitä, mistä innomaan. Mutta sanotaan, sen verran kun tuossa aikaisemmista, että ei se ole tarkoittanut, että kyllä nimenomaan olen sitä mieltä, että tämä yhteistyö on olemassa, mutta kun vihafraseologia, niin käytän niitä kirjoja. Se on itsestään selvä, että väittäisin, että pystyn tekemään yhteistyötä joka suuntaan, kyllä monenlaisten ihmisten kanssa, että saa olla aika vaikea tapaus, toki. Ja niin kuin sillä tavalla, ja sitten täällä Jokiläänissä väittäisin, että kyllä nyt sen verran tunnen, mitä täällä kannattaa ja mitä ei kannata tehdä, että kaikkea niin kuin uusia visioita ei tarvitse toteuttaa sopivasti kyllä. Ja kun otan nyt sitä strategiasta kopin, aina ei halua selvästi käyttää puutun terveydellä. Sitä strategiasta otan koppia sillä tavalla. Saa strategia, mutta Vähennä 10 sekuntia aina. No, siirrytään näin, että strategia on syytä olla, se on tarpeen, mutta tarpeeksi selkeä, että sekä työntekijät että myöskin luottamushenkilöt ja minä sen ymmärtävät, ei kymmentä strategiaa päällekkäin, vaan niin kuin tällainen yhdessä mietitty, eikä pelkästään niin, että ne luottamushenkilöt yksin sen, vaan siihen pitää saada myöskin työntekijät mukaan. Ei ne sitoutu siihen, jos ei ne tiedä, mitä on päätetty ja ne jätetään tavallaan ulkopuoliseksi. Silloin se ei toimi, ja Teemu oli siinä oikeassa, että silloin kun tehtiin tätä Jokilääniä, niin onneksi työntekijöitä kysyttiin ja pyydettiin mukaan. Mutta samaa se pitää tehdä myöskin strategioiden kohdalla. Ei muuta tehdä, näitä meni ihan itse aiheesta. En kerronut itseäni, mutta anteeksi, Teemu ja Mut on syytä valita Jokiläänin seuraavaksi kirkkoherraksi, koska työ täällä on kesken. Kun lähetettiin vain keskikehon tukevana pätevyydeltä, niin vietiin kirkkoherraksi Jokioisille. Dekaani sanoi muutosjohtajana ja muutoksessa johtajana esittäytyneille, että sinä et mene johtamaan sinne muutosta. Sinä menet vakauttamaan seurakunnan, tekemään peruspapin työtä ja huolehtimaan, että perustehtävät toteutuvat. No kuinka ollakaan vahvasti ohjausryhmän kanssa ja luottamushenkilöiden kanssa johdettiin liitosprosessia ja ollaan muutoksen keskellä. Ja tässä muutoksen keskellä meidän työyhteisö tarvitsee pysyvyyttä, jatkuvuutta, turvaa siitä, että on selkeä kuva, miksi liitos on tehty, mihin sillä on pyritty ja mihinkä suuntaan mennään. Sekä kyvykkyys valmentavalla työotteella johtaa tämän muutoksen keskellä turvallisesti työyhteisöä eteenpäin kaikkien niiden tulevien muutosten haasteiden edessä. Tämä on lähtökohtainen peruste, miksi haen, koska työni on kesken ja minulla on vielä paljon annettavaa. Ja koen, että sekä työyhteisöltä, seurakuntayhteisöltä että luottamushenkilöyhteisöltä on kutsumusvokaatio. Niin moni on kysynyt, että haetaan sitä ja voi kun tässä hyvin kävisi. Joo, tosiaan. Mä lähtisin tuosta, että mun vahvuus on olla silmänrakentaja eri tavalla ajattelevien välillä. On sitten kysymys matalakirkollisesta tai korkeakirkollisesta perinteestä tai ihan rivin jäsenestä tai sitten herätysliikkeen ihmisestä. Koska on halunnut opiskella ihmisten kohtaamista ja löytää sitä myötätuntoisuutta jokaisen ihmisen välille ja yhdessä sitä myös etsiä. Sitten yhtenä vahvuutena on nämä viestinnälliset taidot ja valmiudet. On kirjoittanut paljon lehtijuttuja Karkkilan seurakunnasta ja Karkkilan seurakunnan toiminnasta. Niitä löytyy sieltä
kaikkilainen sivulta tai sitten jos oikein löytyy lehtiä käteen, niin myös sieltä tietysti. Ja olen halunnut tätä seurakunnan työtä tehdä sen merkitystä näkyväksi. Eli etsiä sitä merkityksellisyyttä, joka tuo myös sitä motivaatiota siihen työhön. Kun ihmisellä on merkitys, niin hän kestää melkein mitä vaan. Sanoi aikoinaan Viktor Frankl, logoterapian perustaja. Ja sitten yksi vahvuus mulla on se, että olen keskusteleva ja haluan olla vuoropuhelussa ihmisten kanssa, jossa todella kuullaan ja etsitään yhdessä sitä suuntaa. Ja sitten myöskin mennään vahvuuksien kautta, niin kuin tuolla alussa sanoin, eli etsitään ne meidän vahvuudet ja muistetaan ne aina, koska meillä ihmisillä on taipumus, että me katsotaan vain siihen yhteen ongelmaan, eikä niin 99 hyvän asiaan, jotka on siinä ihan mielessä. Ja haluan tuoda tänne Jokiläänin työn iloa, ja se on tosi tärkeää, ja sen merkityksellisyyden kautta. Kiitos. Niin, itse asiassa ajattelen, että näissäkään vaaleissa ei ole kysymys näistä ehdokkaista, vaan on kysymys siitä, mitä te seurakuntalaiset ja erityisesti tietenkin sitten päättäjät, eli valtuustoja, haluatte, minkälaisen tulevaisuuden haluatte tälle seurakunnalle. Mutta kun kysymys esitettiin, niin vastaan kuitenkin. Mä olen melko kokenut esihenkilö, johtaja, yli 20 vuotta sitä tehtävää, isoja ja pieniä organisaatioita, helpoissa ja vaikeissa tilanteissa, helppoja ja hyvin haastavia henkilöstöasioita, valitettavasti myös näin sanottuna. Ja olen oppinut paljon vuosien varrella näistä. Koulutuksesta johtuen niin on kehittynyt aika hyvä sellainen analyysikyky siitä, että missä mennään, missä seurakunta menee ja missä me mennään suomalaisessa yhteiskunnassa ja mikä voisi olla meidän tehtävä ja paikka juuri nyt niin tässä ympäristössä. Olen saanut palautetta siitä, että saan ihmiset mukaan. Jollain tavalla semmoista kaikenlaista innostamisajatusta tietenkin sitten niin löytyy ja jotain sellaista, että osaan sitten niissä live-tilanteissa, käytännön tilanteissa jollain tavalla sitten tehdä semmoista narusta, että ihmiset vaikuttaa, että se olisi mahdollisuus lähteä mukaan. Mulla on työelämän puolelta, mutta kukkapustakin vieressä, en näe tuossa sitä merkkiä. Työelämän puolelta on aika paljon sitten näistä kirkon seurakunnan perustoiminnoista tuntemusta. Diakonian ammattikorkeakoulussa vastasin diakonian työntekijöiden koulutuksesta, hoidostyön ohjaajien koulutuksesta, varhaiskasvatuksen ohjaajien koulutuksesta. Olen ollut diakonian johtajana Tampereen seurakuntayhtymässä ja sitten myös Helsingin diakonissa laitoksella. Eli tavallaan sitä asiantuntemusta näistä löytyy sitten aika paljon. Kiitos. Sitten täällä on tämmöinen kysymys, että henkinen etsijä tulee kysymään neuvoja etsintäänsä. Mihin meidät valinnan ja Teemu? Henkinen etsijä tulee etsimään neuvoja etsintäänsä. Minun tehtäväni ei ole asettaa rajoja. Ja koska kyse on yhdestä etsijästä, joka omalla tiellään pohtii omaa suhdetta henkisyyteen ja hengellisyyteen, kutsuisin hänet hengelliseen ohjaukseen, jossa yhdessä voisimme kuulla viimeisen peruskysymyksen, jonka hän esittää itselleen henkisen etsintänsä keskuudessa. Ymmärrän, että kysymyksellä halutaan hakea sitä, että rohkaisenko joogaamaan tai rohkaisenko tarotkortteihin tai kuinka mustavalkoisena näen asiat. Hengellinen ohjaaja minussa kunnioittaa toisen pyhän etsintää ja henkisyyden äärellä kulkeva lopultakin etsii ydinkysymyksiin, elämän syvinkysymyksiin vastauksia ja niitä voidaan löytää yhteisessä matkakumppanuudessa niin, että myös Jumalan todellisuus voi vahvistua ja asettua
hänelle vastaukseksi keksintänsä. Meillä ihmisillä on tarve henkisyyteen ja hengellisyyteen, ja jos tämmöinen henkinen etsijä tulee vuoksi, niin avoimesti lähdetään keskustelemaan ja vastaamaan sitten hänen kysymyksiinsä sen pohjalta, mitä kirkko niistä opettaa ja on mieltä. Eli pyrkisi hänen kanssaan avoimeen keskusteluun ja siitä voi tulla hyvinkin pitkällinen prosessi ja siitä voi molemmat myös saada jotakin. Ja me voidaan oppia jotain siitä ihmisyydestä ja ihmisen kysymyksistä ja ihmisen kaipuusta ja hengellisestä etsimisestä, mistä saattaa jokainen jossain elämänsä vaiheessa etsinyt jotain syvempää ja etsinyt merkityksellisyyttä. Joskus on voinut etsiä jostakin väärästäkin paikasta sitä, mutta kuitenkin aina sitten löytänyt takaisin sinne tuttuun ja turvalliseen kotiin, sinne kotikirkkoon. Vuorovaikutustilanteissa ja keskustelutilanteissa niin olen ja pyrin olemaan hyvin avoin ja pyrin kuuntelemaan sitä, mitä asiaa sillä ihmisellä on, jos hän on jotain asiaa. Ja vastaavasti myös tässä tilanteessa, että hyvin avoimesti lähtisin keskustelemaan ja kuuntelemaan. Tässä on hyvin sanottu, että meillä ihmisillä on tarvetta etsiä sitä hyvää, jotain sellaista syvempää merkitystä, joka jollain tavalla liittyy ihmisen olemassaoloon ja siihen, että ihminen yrittää jollain tavalla lähestyä Jumalaa. Mutta ehkä sitten tavalla, jota hän ei jollain tavalla oivalla vielä tai joka tarvitsee tällaista ikään kuin sparrausta tai keskustelutukea. Ja totta kai tällaisen kirkon pappina niin ohjaisin tai pyrkisin avaamaan sitten henkilölle sitä, mitä kristillinen teologia sanoo näistä asioista. Mutta niin tässäkin kysymyksessä niin se jää silloin tietenkin sitten ihmisen itsensä pohdittavaksi, että oliko niin kuin riittävästi syvyyttä vastauksessa. Tämä on sitten siinä dialogissa. No, kun tuo äsken käsittely on vahvuudet, niin semmoinen tähän alkuun, että ennen kuin ryhdyin papiksi, niin 3-4 vuotta toimin freelancer-toimittajana. Ja oikeastaan edelleen hyvin kriittisesti seuraan toimittajien työtä, mitä olen sitä mieltä, että hyvä toimittaja osaa esittää hyviä kysymyksiä. Että hyvä kysymys on parempi kuin 1000 vastaus. Ja olen oikeastaan tässä asiassa samaa mieltä, että jos tulee tällainen etsijä, oikeastaan mä voin, mun tärkein tehtävä, jos sinä osata esittää hänelle kysymykset, jotka auttaa häntä eteenpäin. Sillä tavalla hakea sitä, mitä sä pohjimmassa vaadit, mitä etsit, mikä on se suunta. Ja vasta sitten, kun tosiaan löytyy jotenkin se vastaus siihen, mitä hän toivoo hakea etsiä, niin sitten voidaan ruveta miettimään sitä, että mitäs vastauksia tässä olisi tarjolla. Täällä on nyt viitattu kyllä, tietysti yritän ammata sitä, että on itsekin odotanut, mutta myös tietysti jättää toiselle auki kentän. Jos jostain syystä hänellä on kristillisellä punainen kahte, niin en yritä väkisin sitten tunkea sitten Jeesusta sisästä, että no ei mene. Mutta tietysti jos haluaa kunnon, niin totta kai tuonne sitten myöskin tämän mahdollisuuden. Mutta siinä vaaditaan sitä tavallaan kykyä lukea, mitä toinen ihminen haluaa, mutta myös sitä, mitä hän on valmis ja halukas ottamaan vastaan ja menettää. Ei se ihan yksinkertainen yhtälö ole. Sen verran otetaan aikanaan yhden sukulaisen kanssa käytiin pitkiä keskusteluja ja sähköposteja ja muita. Lopputulos on se, että mä olen edelleen buddhalainen ja en ole kristitty, että siinä aloissa joku ei mennyt putkeen, mutta olemme ihan hyvissä väleissä edelleen. Ei muuta. Kiitoksia. No niin, on sitten seuraavana illan viimeinen pyynnön siunausharja.
niin, olemme tässä Elon pellon pientareella ja Marianne ottaa kohta kylvövakan ja kun ajattelen sitä näkyä hänen kylväessään, tulee mieleen Jeesuksen kertomus kylväjästä. Vaikka kuinka vakaa käsi olisi heittämään, niin vääjäämättä osa siemenistä putoaa tien sivuun. Ja silläkin on viesti meille. Sekään ei ole turhaa, saihan taivaanlinnut ruokansa. Osa putoaa kallioiseen maahan, jossa on vain vähän maata, eikä se oikein idä. Ja silloin koen itsessäni ahdistusta. Miten pitäisi auttaa, että juuri jaksaisi löytää veden äärelle? Ja miten murskaisin sitä kalliota, että olisi juurelle syvyyttä? Osa siemenistä putoisi ohdakkeisiin. Ja voi miten mieleni tekisi mennä riipimään niitä ohdakkeita, vaikka omat kädet verillä, että kasvu olisi mahdollista, eikä se tukehtuisi ohdakkeiden alle. 4. oli hyvä maa, ja sinne siemenet putosivat ja tuottivat satoa, mikä 30, mikä 60, mikä 100-kertaisesti. Kylväjä kylvää ja luottaa, että kasvun antaa tehtävän antaja, luoja, joka antaa elämän eväät, toivon ja luottamuksen, että myös tänään kylvetty siemen kerran versoaa ja kantaa satoa. Ei siksi, mitä minä teen, vaan miten Jumalan henki vaikuttaa. Isä, siunaa kylväjät maalle. Kiitoksia. Hän muisteli viime vuotta, kun mä roistin elokuussa. No niin. Sitten meillä on seuraava valmistelukysymys tämmöinen, että kuvitellaan, että juuri sinut valitaan Jokiläänin kirkkoherraksi. 5 vuoden päästä kerrot ystävällesi, mitä olet saanut aikaan, missä seurakunta on onnistunut, mitä kerrot, minkä toivot olevan tärkeimmät saavutuksesi Jokiläänin seurakunnan kirkkoherran virassa. Ja tästähän sitten Mertsi aloittaa. Kyllä sä oot saanut. Ei tarvitse. Kiitos. Kiitos paljon tästä mikrofonista. Tosiaan 5 vuotta on mennyt Jokiläänin kirkkoherrana ja Jokiläänin seurakunta on löytänyt yhteisen sävelen ja se soi pääasiassa duunissa. Ja ollaan saatu paljon aikaan rakennettu monenlaista yhteistä toimintaa. Mutta mikä myös on merkityksellistä on se, että jokaisessa kirkkopiirissä on ne omat vahvuutensa ja omaleimaisuutensa ja vieläkin tunnistaa ne kirkkopiirit, että niissä on sitä jotain sellaista, mikä on saanut jatkua ja sellaisia vahvuuksia, mitä on haluttu säilyttää. Ja 5 vuoden jälkeen seurakunnan työyhteisö voi hyvin. Seurakunnan työntekijät ovat motivoituneita ja tehtävänkuvat on selkeytyneet ja sellainen etsimisen ja yhteisen toiminnan muodostamisen aika on jäänyt taakse. On löytynyt sellaiset selkeät rakenteet ja puitteet, joiden kanssa voidaan turvallisesti mennä kohti tulevaisuutta. Seurakunnan taloudesta ja seurakunnan kiinteistöistä on pidetty huolta ja katsottu, että mitkä niissä on niitä todella tärkeitä ja arvokkaita ja rakkaita Jokiläänin seurakuntalaisille ja seurakunnalle. 5 vuoden päästä Jokiläänin seurakunta on aidosti yksi seurakunta. Mikä ei tarkoita sitä, etteikö sitten vanhojen seurakuntien alueella olisi omalaistensa toimintaa tai toimintaa, joka on juuri tavallaan luonteenomaista sille kylälle. Taloushaasteista on selvitty.
vaikeita vuosia taloudellisesti, jouduttu tekemään ratkaisuja, jotka ei ole ollut helppoja, mutta valtuusto on halunnut varmistaa sen, että seurakunta on toiminnassa täällä vielä pitkään jatkossakin. Meillä on kuitenkin kaikki keskeiset tilat, kirkot erityisesti käytössä ja vielä aktiivisemmassa käytössä. Johtuen siitä, että vaikka ollaan jouduttu hieman vähentämään henkilöstöä ja henkilökuntaa, niin ollaan saatu tosi hyviä tyyppejä mukaan seurakunnan toimintaan. Ne on erilaisissa ryhmänvetäjätehtävissä ja hyvin laajasti sellaisissa tehtävissä, jotka he itse kokee heille itselleen merkityksellisesti tärkeäksi, jossa he pystyvät omaa osaamistaan, omia kykyjä ja taitojaan käyttämään yhteiseksi hyväksi. Ollaan luotu esimerkiksi aika iso järjestelmä suorastaan verkosta erilaisia yhteisöllisiä ryhmiä, jotka vapaaehtoisesti on ja jotka on aktiivisia, toiminnallisia ja joihin esimerkiksi ikäihmiset osallistuu mielellään. Seurakunta voi toimia siinä tilanteessa ja toimii muuallakin kuin sitten vain näissä omissa tiloissa. Seurakunta on aktiivinen ja se on ehkä, jos oikein hyvin käy, vielä aktiivisempi kuin nykyään, vaikka nytkin on aktiivinen. Nyt tämä 20% tai 19% äänestysprosentti oli aivan huikea. Sanotaanko, että pistetään tavoitteeksi. Ja uskallan sanoa 25. Se onkin. Kyllä meillä menee toistamisen puolelle, mutta varmaankin se, että jos todellakin olemme tällä hetkellä kuitenkin vielä varsin oma organisaatio, on Jokioinen, Hyvä ja Uusila, löytävät toisensa ja työntekijät löytävät toisensa ja omat tapansa sitten sillä tavalla, että hyvin kaikki toimii yhteen, niin silloin voi sitä nostaa ensimmäisen maljan. Jos antaa se tapahtua ensimmäisen 2-3 vuoden sisällä, niin se on luvan paikka vähintään. Ja sitten nyt on niin päin, että ehkä seurakuntalaisten näkökulmasta, että jos niin kuin jopa vaikka umppilalaiset lähtisivät jopa jos ei päivän, niin vaikka tänään käynytkin, niin se olisi positiivista, että niin kuin tavallaan ne seurakuntarajat pikkuhiljaa madaltuisivat ja esimerkiksi vaikka rippikoulujen kohdalla oikeasti tultaisiin jossain vaiheessa siihen tilanteeseen, että no niin, että ne riparaiset sujuvasti sukulaivat niin kuin ristiin rastiin sillä tavalla, että ei ole sillä, kun me ollaan aika köysalaisia, me ollaan näitä, niin se olisi hieno juttu. Ja silloin sitäkin voisi olla erityisen tyytyväinen. Mitä tulee kiinteistöihin, niin se varmaan kaikki tietää, että iso kysymys on tietysti kipuvälikeskus, että mitä sen kanssa pitäisi tehdä. Ja minä en yritä käydä, että minulla olisi kaikki viisaus, mitä sen kanssa, mutta se pitää ratkaista kyllä siihen, missä ehdottomasti paljon aikaisemmin. Se on sellainen asia, joka varmasti tulee eteen. Sitten kiinteistöt on yksi iso kysymys. Sitä annettiin tunnustusta kyllä, että jokin osa tätä kiinteistöpuolta on hoidettu kyllä hyvin tähän mennessä eteenpäin. Mutta sitten tämä kysymys, että kun täällä väki vähenee, että millä me saadaan pidot paranemaan sitten, niin sitten sillä tavalla. Ja ehkä niin kuin tämä, mitä kukaan nostaa, niin jollain tavalla, kun puhutaan seurakunnasta, jos järjestöjen ja kunnan kanssa löytyisi enemmän uutta yhteistyön mallia, että me ollaan vain seurakunta, että tämä vähän verkostoituminen laajemmin, niin se voisi olla sellainen, että jos se onnistuu, niin se voisi tuoda uusia mahdollisuuksia myös. Muistatko, Mika, kun paneelin jälkeen tultiin Ryhmäntielle ja käytiin läpi 5 hyvää ja 6 kaunista tulevaisuuskuvaa lueteltiin. Ei mennyt ihan ilmastoyhdessä. Oli se aika rankat 5 vuotta, mutta vältyttiin burnoutilta. Muutamia uusia ihmisiä palkattiin niihin virkoihin ja toimijoita. Todettiin, että tässä vaiheessa ei vielä voida lakkauttaa, vaan otetaan ne määräaikaisena, että päästään rauhassa tämän murroksen yli.
Tunteita oli melkoisesti ilmassa, kun Jokioisten seurakuntatalosta luovuttiin, että kiipu oli mahdollinen. No, päästiin samalla kunnan kanssa yhteisiin tiloihin ja tehtiin säästöjä. Koska ei meidän tehtävä ole omistaa, vaan hankkia ne toimitilat, jotka tarvitaan. Onneksi Helini-Matti saatiin avuksi, kun pappila haluttiin ehdottomasti säilyttää. Ja hän keksi hankkeen, jolla me rahoitettiin siitä kulttuuripappila. Tänään voitiin se pitää, vaikka se jo mun mielestä oli poistumista menossa. Ja kyllä se, mistä olen tosi tyytyväinen, että mun työyhteisö, sillä on rautainen työkyky. Ja niillä on just se muutosherkkyys, mitä tarvitaan, kun on juhlittu nämä Jokioisten kirkon 400-vuotisjuhlat. Voidaan sanoa Forssalle ja Kammelalle, että tulkaa jokiläinen paikkaan. Tehdään kunnon lounaisää. Ei ainakaan jouduta Kantahämeen seurakunnan lapsipuolen asemaan. Huolehditaan täällä yhdessä omat työt parhain päin. Katsotaan, miten Kiitoksia. Nyt olisi viimeinen hetki, jos on vielä kysymyksiä, sen jälkeen toimittaa Tiikalle. Tässä on mulla pari yleistä kysymystä. Miksi haette Jokiläinen seurakunnan kirkkoherraksi? Ja Matti Auli. Tämä on tämmöinen klassinen kysymys aina jokaisessa työpaikan-haastattelussa. Ensimmäinen, miksi haette? Ja mäkin laskin joskus yli 100 ihmistä palkanneuvolaisen tehtäviin, niin tässä on ollut tietenkin sekä niin kuin työntäviä että vetäviä syitä. Tätä vähän kerrottiin tuossa aikaisemmassa haastattelussa, jota täällä olin aina miettimään sitä tarkemmin. Kyllä tämä lyhyessä sanottuna on siis paluu juurille. Vähän viittasinkin, että mulla on täällä isän puolen suku ja muualla karjalaisuus ja nämä tällä kulmalla. Siinä mielessä juurille, mutta sitten myöskin niin näihin papin töihin takaisin. On ollut kuitenkin järjestötyössä aika pitkään. Oppinut aika paljon siellä, oppinut paljon sellaista, mitä seurakunta voisi hyödyntää. Teemu viittaa tällä hanketoiminnalla, mutta siis, että pikkaisen saa kehua, niin sanon nyt, että viimeinen hanke meni just viime viikolla läpi, ja mä 3 miljoonaa euroa tamperelaisille syrjäytymismarkkinoille nuorille. Keräämme yhteistyökumppaneiden kanssa rahaa. Jotain osaamista on myös oikeasti. Tietyt hankerat on myös seurakuntien käytettävissä. Valitettavasti on niin, että ainoastaan vain isot seurakunnat Suomessa hyödyntää. Mutta tässä on tavallaan monia syitä. Se, mikä oli yksi sellainen tavallaan viimeinen niitti, oli siis se, että kun luin sen liitossopimuksen, joka mun mielestä myös on hyvin tehty, minua kiinnosti se, siellä nämä tavallaan ne ikään kuin tulevaisuuden kuvat siis siitä, että pyritään aidosti ottamaan vapaaehtoisia mukaan, pyritään kehittämään viestintää, pyritään ylipäänsä miettimään asioita toisin. Ei mennä välttämättä niin, kun aina ennen on menty, vaan katsotaan sen lisäksi myöskin vähän sellaisia ovia, avataan sellaisia ovia ja mietitään sellaisia mahdollisuuksia, joita ehkä perinteisesti ei ole mietitty. Mutta nyt myös tilanne, jossa kirkko Suomessa elää ja useimmat seurakunnat on sellainen, että me joudutaan myös sinne kuuluisan boksin ulkopuolelta katsomaan, että mitä on sellaisia asioita, mitä voisimme tehdä toisin, jotta meidän tulevaisuus olisi parempi. Ja näitä pohjia. Ja näistä syystä vain. Katson tuossa, mutta oikeastaan sikäli kyllä tämä Jokiläinen ja se liitossopimus sikäli kyllä vaikuttaa siihen päätökseen siltä osin, koska olen sitä mieltä, että siinä onkin erittäin hyvä pohja, mistä lähtee. Mutta haaste on se, edelleen on se vähän oloa, että tuolla luottamushenkilöt kyllä tiesivät paremmin, että työntekijöitä yritettiin myös pitää kartalla, mutta kaikki eivät tiedä niin hyvin, mikä tavallaan se liitossopimuksen henki on, niin sitä tähdettiin näin koskaan. Et nyt niin kuin koko ajan koen, että tässä pitäisi ennen kaikkea saada työntekijöitä entistä paremmin sisälle, että mistä on kysymys, mutta toisaalta minä olen nyt sitten se pakollinen jarru,
tai mikäli ankkuri tuolla pohjassa, joka niin puhutaan, että kaikkea ei ruveta heti saman tien muuttamaan. Että myöskin työntekijöillä sanotaan, että väittäisin, että 75% pitäisi nyt pysyä kuitenkin suhtkot samana. Että jos me niin yritetään muuttaa kerralla liian paljon, niin saadaan vakaumus aikaiseksi. Eli se pitää olla hallittu muutos ja tällä päin ei niin liian hätäinen, vaikka kuinka mieli tekisi. Niin sen takia niin haluaisin säilyttää kaiken sen hyvän ja muutoksen kyllä, mutta hallitusti. Ei. Kuulostaa ihan niin kuin tuo Ilkka puhuisi musta sen muutoksen kovana vauhdittajana. Niin meistä tuli hyvä aikapari, ole sinä Jaku ja minä Vetu. Niinhän se on yksi. Mutta vähän jonkinlainen kirkkoherra, sen takia mun työ on kesken. Tämä työyhteisö tarvitsee liitossopimuksen sisältöä tuottaneen ja sen hyvin tuntevan johtajan, joka pystyy vakaalla seurakuntatyön osaamisellaan antamaan myös riittävästi aikaa johtamiseen, jatkuvuutta, pysyvyyttä, joka varmistaa työntekijöiden jaksamisen. Ja mä haluan nähdä, miten se hienosti muotoiltu liitossopimus oikeasti viedään käytäntöön. Niin kuin Matti kuvasi, siellä on hieno tulevaisuuskuva rakennettu ja sen loppuun saattaminen innostaa. Kun tulin ensimmäiseen kirkkoneuvoston kokoukseen esittäytymään, niin Heidi Pitkäselle totesin, että tämä on mun sielun maisemaa. Samanlaista seutua, missä lapsuuteni on viettänyt ja no leinapaska voisi tuoksua vähän enemmän, se olisi oikein juureva olo. Ja se, mikä on kiehtovaa ajattelua, on myöskin se, että samalla kun voi nähdä Jokiläänin kasvavan tulevaisuuteen ulottuvaan muotoonsa, niin voi ihailla kirkkopojalla, miten oma omenapuu kasvaa muotoonsa. Se on ollut pitkäaikainen haave ja kirkkoherruus Jokiläänissä mahdollistaisi myös tämä. Katsotaan miten käy. Miksi hain Jokiläänin kirkkoherraksi, niin ennen kaikkea pääsee rakentamaan jotakin uutta. Ja se aina sisältää tietysti monia mahdollisuuksia ja mielenkiintoisia tehtäviä lähteä yhdessä etsimään sitä suuntaa. Toki varmasti haasteita on, mutta niin kun, että pääsee rakentamaan jotakin ihan uutta. Tietysti vanhojenkin hyvien käytänteiden pohjalle. Ja tämä on mielenkiintoinen kokonaisuus ja se kiinnosti. Ja tosiaan niin varmasti sitä merkityksellisyyttä haluaisin tuoda tänne Jokilääniin. Sitä varmasti täällä jo on, mutta ennen kaikkea sitä sanottaa yhdessä teidän kanssa. Seurakunta on semmoinen paikka, jossa etsitään elämän merkitysulottuvuutta. Eli kiinnosti ja syntyi motivaatio siitä, että pääsee ihan uuteen paikkaan, jossa voi näyttää omaa osaamistansa. Ja ehkä se on nyt se näytön paikka. Kiitoksia. Kysyn tässä kohtaa Tiitalta, onko selvä. Eli tässä on sitten viimeinen yleisökysymys, joka kuuluu näin. Mitkä asiat ovat sinulle tärkeitä Kristuksen kirkossa, vuosituhantisessa traditiossa? Vaalitko vanhaa? Mitä uutta haluat kehittää kautta tuoda? Ja Ilkka aloittaa. Oikeastaan sekä että, koska se missä en vaali vanhaa on se, että voi sanoa, että kyllä joka sukupolvi tavallaan joutuu kuitenkin löytämään niin kuin ne omat hengellisyyden tapansa. Että se mikä toimii, vaikka minun isovanhempien sukupolvella tuntuu, että se kyllä uppoaa oikeasti näihin tämän hetken nuoriin, vaikka kun katsotaan kohta 13-vuotiaista tyttöä, en osaa kuvitella. No juu, mutta eli siis kysymys siitä, että kyllä joka sukupolvi pitää löytää ne omat hengellisyyden tapansa, miten toteuttaa sitä omaa uskoansa, mutta se missä nyt on kyllä radikaalisesti näin, että Suomessa se ongelma, että me hävetään toisaalta liikaa sitten sitä, mitä meillä on, että ei tässä nyt tarvitse jotenkin omaa kirkkoa hävetä kunnolla, emme kyllä mitään osata ja niin poispäin. Että kyllä niin siitä voi olla myöskin ylpeä. Jos me tulemme ihan katolisia ja hevotalaisia, niin on mitäkin, mutta me koskaan pitää olla ylpeitä itsestämme.
jos opittaisiin ajattelemaan ylpeitä myös ihan luterilaisuudesta, niin teillä olisi huono vaihtoehto. Kyllä siinä on paljon hyvää myöskin sillä puolella. Pyörää ei tarvitse keksiä kokonaan uudestaan. Sieltä voi ammentaa, mutta miten nämä uudet sukupolvet sitten sen pyörän ajavat ja nimet on, se jää nähtäväksi. Isä, minä rukoilen, että he olisivat yhtä, koska siitä maailma tietää, että he ovat minun seuraajani. Minulle tärkeintä kirkossa on yhteys, koska se on myös kaikkein haastavinta. Silloin kun me haemme yhteyttä, me toteutamme Jeesuksen ydintehtävää. Ja yhteyden rakentaminen vie vääjäämättä toisen rikkonaisuuden ja itsen keskeneräisyyden äärelle. Niin, että huomahdutaan molemmat olevamme Kristuksen kaipaaja, Kristusyhteydestä eläviä. Ja tämä kaikki tässä ajassa tulkiten. Ajattelen, että tradition perinne on hyvä tuntea ja sen viitoittamana rohkeasti tehdä tässä ajassa uudelleen sanotusta, uudelleen muotoilua, niin että emme rakenna kirkkoa, jossa kaivamme vain omaa napaamme ja olemme kiinnostuneita vain omasta yhteydestämme, vaan teemme sitä kirkon perustehtävää tavoittaen heitä, joilla on samat kivut ja kysymykset, mutta jotka vielä etsivät yhteyttä Kristukseen. Tämä on minulle kirkossa se ydin ja tärkeä asia, yhteys. Sanoin ja teoin ja monin tavoin vie viestiä armollisesta Jumalasta eteenpäin ja niin, että moni kokisi sen, että se kynnys olisi mahdollisimman matala sinne armollisen Jumalan yhteyteen. Ja sellainen viesti, että jokainen ihminen on tärkeä ja Jumalan armo kuuluu kaikille, ikään ja tekoon katsomatta. Kirkon ja seurakunnan tehtävä nousee lähetyskäskyssä. Menkää ja tehkää. Kristityllä ihmisellä on annettu tehtävä. Se tehtävä on palvelutehtävä. Se on yhtä lailla seurakunnan jäsenille kuin meille, jotka olemme kirkon työn saaneet koulutuksen ja siinä toimii. Menkää jokainen omalla tavallaan ja siinä omassa positiossaan, jossa on. Keskiössä on evankeliumi. Ilosanoma Jeesuksesta. Miten kirkko sanottaa sitä? Että se todella on ilosanoma ja että se puhuttelee ihmisiä. Että se tuo toivoa, että se tuo armoa ja armollisuutta myös omaan itsenään, suhteessa omaan itsenään. Tämä ajattelen, että tämä on tässä hetkessä se kirkon tehtävä. Kiitoksia. Se oli illan viimeinen kysymys. Eli nyt voidaan huolesta helpotuksesta siellä pöydän takana. Kiitoksia teille laajasti. Ilkka on ilmestyneet kommentti. No oikeastaan kysymys, että onko tämä tässä, että saako minä käyttää minuutin mittaisen. Tämä on loppukevennys, jos näin on. Meillä on sitten vielä yksi ongelma varkaista. Mutta kyllä sä voit kysyä, jos sulla on. Tämä on kysymys, mikä kysyy, että saanko mä tämän. On yksi juttu tässä. Kuullaan. Vaikka nyt aika hyvin. No niin, eli hunkkivaltaisesti tämä kiertävät, koska aina jos on isompi tilaisuus, niin pitää tilaisuuteen tehdä runo. Tämä runon nimi on Vaalipaneeli, joten jos tämä suostuu toimimaan, niin saatte kuulla sen nyt. 4 ukkoa orrella nököttää, aikoako toinen toisillensa nököttää. Harvasti katsovat kirkollista laumaa, kuka etsi pukunsa, karannut taas laumaa. Kysyttä sataa, tentti on tiivas, vaatako aatu, sun mietteitäsi riivas.
Palkita pitäisi saarnat sekä puheet ja kartoittaa sakastista viimeisetkin uuteet. Strategian laadinta on sujuttava malliin. Ennen kuin rahaa isot kirkot haaliin. Leirikeskus kaipaa uuden tehostetun stylin. Kirkotamme sinne juoksee useamman maihin. Ripariklitti saattaa kuosi henkeen ajan ja umpilan metsiin tehdä hiljaisuuden majalle. Hikoavat kädet alla odotusten paukun, kenen kantti ensin pettää. Tarvit hermosauvun. Isiemme uskosta tulisi pitää huolta, mutta kukaan ei saisi unohtaa modernimpaa puolta, joka vaatii uudistusta kirkollisen elon, jotta nykyihminenkin Jumalasta saisi selon. Huokaukset hartaat kuuluu taivaan saliin asti, ehdokas vastassaan viimeinen tuo rasti. Vakuuttaa kuin pitäisi poikkeamatta laista, että Isä taivainen on paras ehdokkaista. Tasapuolisuuden nimissä on teillä muillekin mahdollisuus, että ei se ole pakko olla Tanssi, laula, antakaa. Olkaa hyvä, haluaa ottaa puheenvuoron lopussa. Matti. Joo, periaatteessa voisin kaivaa kitaraa, mitä ei tullut mukaan ja laulaa. Sitä on tullut hyvin paljon. Olen myös gospel-bändissä. Se oli mulle pitkä tukka, uskokaa tähän. Mutta siis mun asia on se, että mä kiitän siis aivan loistavasta paneelista. Siis kaiken kaikkiaan erittäin hyviä kysymyksiä, aivan ammattilaisesti johdettu. Ja sitten tämä keuhakallio on loistava. Vaikkakin hän siis virkoilee, että ottaa tähän kukkapusta takana mustautettuna. Mutta siis kiitoksia. Mertsi. Joo, kiitos tosiaan hyvästä paneelista ja olette loistava kirkkoväki tänään yhdessä meidän kanssamme ja olette keksineet hyviä kysymyksiä ja positiivisesti tästä eteenpäin, niin kuin sanottu, niin tässä on 4 ukkoa, niin kuin tuossa runossa sanottiin, että joku meistä varmasti sitten valitaan tähän Jokilähdin seuraavaksi kirkkoväkäksi. Kuka täällä jököttää seuraavaksi? Niin, toivottavasti kuitenkin ei ehkä jökötä, vaan on kuitenkin niin paljon pappi, että on ihminen ja niin paljon ihminen, että on pappi. Ja näin sanoen on hyvä päättää. Kiitos teille. Aivan mahtava paneelihetki ja kuulla kollegoiden ajatuksia. Jokilääniä on siunattu upeilla hakijoilla, Enkarekin valtuutettujen valinnan vaikeutta. Ja se on niin kuin ilo tässä kohdassa ajatella, että kenkä tahansa valinta kohdistuu, niin Jokilääni saa hyvän kirkkoherran. Ottakaa silmään. Herra, siunatkoon teitä ja varjelkoon teitä. Herra, kirkastakoon kasvonsa teille ja olkoon teille armollinen. Herra, kääntäköön kasvonsa teidän puoleenne ja antakoon teille rauhan. Kirkkoherran valinnan rauhan. Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen. Mun piti jotain sanoa, mutta nyt se hävisi minun mielestä. Se siitä hyvästä veteestä. Ja tämä päivä on sellainen. Keskeneräisyys ja miten se on. Tosiaan kiitoksia teille. Meillä olisi sitten vielä Ypäjän kirkkopiirin seurantapastori Ali Kulhia, niin pitää meille kokoushetken papin valintaa koskien. Ja piti olla se Herran siunaus myös siinä, kun teemme. Onko siellä muita siunauksia? Mä voin sinänsä kertoa, että tuolla on sellainen limitti, että kun puhuu liian kovaa, niin se katkaisee sen. Jos puhuu liian hiljaa, niin se katkaisee sen. Pitää puhua monotonisesti. Nukuttavasti. Tästä eteenpäin puhutaan aina. Mennäänpäs asiaan välillä. Nimittäin kirkkokäsikirjassa on rukous papin vaalia varten. Ja minun mielestäni se on oikein hyvä päätös tälle, jos
Jos haluatte tehdä kristityn käsitöitä, niin niitä voi tehdä nyt. Herra Jeesus Kristus, sinä ylipaimen, me kiitämme sinua siitä, että olet perustanut kirkkoosi sanan ja sakramenttien hoitamisen viran ja säilyttänyt sen tähän päivään asti. Johdata ja siunaa vaaliamme niin, että saisimme tämän viran hoitajaksi seurakuntaamme sinun mielesi mukaisen papin. Anna meille uskollinen palvelija, joka henkesi valaisemana julistaa puhtaasti sanaasi ja rakentaa seurakuntaa yhdessä työtovereidensa kanssa. Anna meille paimen, jolla on kyky kohdata kärsiviä, epäonnistuneita ja syrjäytyneitä, joka myös omassa elämässään on esikuvana seurakunnalle. Ohjaa valintaamme tahtosi mukaan sinun kunniaksesi ja seurakuntamme parhaaksi. Aamen. Tätä jossain. Nyt loppuu tämä höpöttäminen. No niin, kiitoksia. Ja voidaan sanoa, että tilaisuus on päättynyt ja turvallista kotimatkaa.